uusi podcast-jaksoista, jossa mulla on nyt aika paljonkin itse asiassa viestejä tullut, että pyydetään sut vieraaksi tähän, niin sillä ajattelin kysyä, ja tänään ajelin tänne Ouluun, niin kerroppas kuka oot itse, tämmönen konkari kehorakentaja. Niin, joo, mä oon Pulkkisen JP ja sitä kehorakennusta harrastanut tossa niinkö sen omaa aikani silloin ja niin tota ja nykyään sitten teen sitten valmennustyötä ja mentorointia myös tänä päivänä ja ne on ne mun päätyöt. Joo. Nyt että mun kilpailuura asettu 1988 oli ensimmäinen kisa ja viimeinen kisa oli 1997. Joo, eli semmoinen kymmenisen vuotta. Kymmenisen vuotta vähän reilu. Joo. Vielä. Reilu, mitä mun sitten kilpailuuraa kesti. Ennen kuin mennään siihen kehorakennushommaan, niin mikä sulla on se liikuntatausta? Säkin oot kuitenkin urheilullinen ollut aina. Miten sä oot lähtenyt niin kehorakennukseen? No joo, mulla oli niin itse asiassa semmoinen juttu, että mä oon urheillut niin ihan pienestä asti. Joo. Ja niin niin sitten tuossa harrastin tosi monipuolisesti. Pelasin futista, hyppäsin mäkeä, hiihdin kilpaa, juoksin kilpaa. Niitä oli, niin kuin, oli valtava lajivalikoima, mitä sitä niin kuin, niin kaikkia pystyi tekemään. Ja, joo. Ja niin mut sitten siitä se jalostui sillä lailla. Ja sitten jo 10-12 mä niin kuin, olin erikoistunut sitten siihen juoksuhommaan ja siihen pikajuoksujuttuun. Ja sen sitä tein sinne 18. Joo. SM-hallikisat miehissä oli mun viimeinen. Joo. Viimeinen kisajuoksu, virallinen kisajuoksu. Okay. 60 kävi runttaamassa silloin SM-hallissa. Miten sulla meni niinku juoksupuolella kisat? No mä olin semmoinen hyvä kansallisen tason. Joo. Tason juoksija sillä lailla ja sillä lailla että silloin junnunakin on sitten ne tulosrajat, jotta pääsi SM:n juokseen, niin sai juostua, mutta tavallaan sitten kun siinä vaiheessa kun pääsin miehiin ja sitten just ne SM-hallit talvella ja pääsin niitä omia idolita vastaan ekaan kerran kilpailemaan, että jouduttiin samalla viivalla, niin silloin tuntui, että siitä niin kuin kaikki alkoi ja sitten sen kesänä loukkasin sitten sen polven sillä lailla, että siihen jäi semmoinen 25% invaliditeetti. Okei. Ja niin se lopetti sitten se mun juoksuhomman. Se ei kestänyt sitä just siihen. Sitä. Joo, sitä ei saatu sitä liikkuvuutta niin paljon. Missä siihen, se meni että... No se meni itse ihan niin kuin peli. Kävin yhden niin aladivaaripelin pelaamassa futista. Ja... Okei. Ja sitten kurkotin palloa maaliin ja maalivahti oli myöhässä ja ritku sen mun jalan päälle ja se taipui yli. Okei, niin kuin tästä. Yli ja niin sitten se ei taipunut. Mä en saanut kantapäitä peffaa, se jäi niin kuin semmoisen 90 asteen kulmaan. Okei. Kulmaan ja sitten sitä fyssättiin ja tehtiin sille kaikki mahdollinen ja se jäi siihen. Se oli aika iso paukku mulle sillä lailla, koska mä olin niin kuin urheiluvaraa rakentanut oikeastaan niin kaikki niin, unelmat ja haaveet oli niin kuin sitten siinä ja kun oli pienestä asti ollut järjestelmällinen ja harjoitellut tunnollisesti. Aina oli joku prokkis, mitä piti noudattaa, niin sitä joutui niin aika tyhjän päälle. Ja jotenkin kun oli sen ikäinen 18 ja ajattelin, että nyt mulla on joku invaliditeetti tässä. Se tuntui niin aika pahalta, ja sitten, mutta se sai mut salille ja kuntouttaa sen jalan. Ja eihän mulla mennyt sitten, kun mä aloin itse reenaamaan sitten salilla, niin eikä mulla mennyt kuin 3-4 kuukautta, kun mulla oli täydet liikkuvuudet siellä. Että mä sain sen itse kuntoon sitten, sillä kun en uskonut niitä juttuja, että joo, sitä ei tule koskaan saamaan. Nyt se oli vaan kireä, että sitten kun sitä vähän lähti hokeen, niin se lähti. Joo, se kyllä. Mutta, mikä siinä niin meni rikki tavallaan? Mä en tiedä oikein mikä siinä sitten oli, että mikä siellä sitten oli siellä vikana se, että se liike loppu sitten siihen ja sitten se leikattiinkin se polvi ja koetettiin sillä saa sitten tilaa sinne lisää ja sitten niin ja sittenhän se leikattiin tuossa sitten jo, kun oli se kehorakennus oli jo kilpailulajina, niin siinäkin leikattiin sitten toisen kerran vielä. Joo, niin että se rupesi uudestaan sitten. Niin, se oli sillä lailla, tai sitten mä rupesin vähän hivistelemään, että se pitäisi olla vielä parempi. Niin. Niin, ja siinä itse asiassa niin se oli tosi huono ratkaisu. Se,
Niin, monesti noissa on se, että sit, kun sä pystyt tavallaan toimimaan se vaivan kanssa, joo, niin se on parempi kuin se, että sä lähdet koittaa onneksi, tuleeko siitä parempi. No joo, se on kyllä. Niin se on, että monesti silleen, että siinä vaiheessa kun niin kun ne kyykkyraivat tuli siellä lähempänä 300 ja, joo, niin sitten sitä jo silloin oikein osaan ajatella, että se on ihan normaali, että nivelet vähän ärtyy. No se alkaa olla, kyllä se käy ja se tuntee kyllä jäsenissä, kyllä, pienemmissäkin paikoissa. Niin, että olisi vaan niin pitänyt vaan niin siinä mielessä niin jättää se toinen operaatio tekemään. Joo, kauan sä kerkesi treenailemaan ja nyt se tehtiin uudestaan tavallaan? No mä reenasin sillä lailla, että mä silloin 90, kun voitin SM:t ekaa kerran ja sitten 91-92 kilpailin vielä ja sitten siinä vaiheessa tuli se, että mä halusin niin itteni korjata ne pienet viat pois, ei, koska mulla oli tavoitteet tosi korkealla. Joo. Ja mä halusin, että mä en joudu tekemään minkäänlaisia kompromisseja sitten se omaan harjoittelusuhteen. Mm-hmm. Lähdin parsimaan sitä polvea silloin ja itse asiassa sieltä leikattiin pois semmoinen rusto, joka oli koko mun elämänsä suojannut sitä polvea. Niin se otettiin pois. Okei, eli semmoinen. Joo, ja sitten kun mä sanoin sille lekurille siitä, mähän menin sitten uudestaan polvispesialistille tuohon Helsingin diakonissalaitokselle, niin se sanoi, että kuka perkele, että mä rusto on ottanut täältä pois. No mä otin sitten siihen ekana leikanneisen lääkärin yhteyttä, niin se sanoi, että niin, että onhan niitä JP muitakin urheilulajeja. Niin, tuohon kiva sanoa. Se oli sillä lailla, mutta kyllä mä sitten kuitenkin niin, sitten ne parhaat tulokset tein vielä sen jälkeen, että joo. Tämä on hieno laji siitä, että sä et ole riippuvainen jostakin tietystä liikkeestä tai tietystä niin suorituksesta, löydät aina tavan reenata ja kehittyä. Että niin, kuin, niin kuin siitä munkin tapauksessa, että niin mä silti sain sen ihan kuntoon ja pystyin ne lihakset sinne tekemään. Ja kyllähän monella on niin kuin tavallaan kehorakennuksen pari ja ihan ketkä on päässyt pitkälle siinä niin kuin säkin, niin on lähtenyt siitä, että on ollut joku muu niin kuin yleisurheilutausta tai joukkuepelitausta. Kyllä. Sitten vaivojen takia, että ei vaan kestä tätä tämmöistä niin kuin arvaamatonta, mutta kun kuntosalilla saattaa olla polvi ihan tohja, niin sä saatat pystyä kyykkään raskaasti. Kyllä. Mutta sitten se ei kestä yhtään jotain. Joo, jotakin suunnanmuutosjuttuja tai jotakin niin tuommoista. Niin, tosi. Ja siinähän ne loukkaantumiset käy varsinkin, jos sä käyt salilla paljon ja sä lähdet kokeilemaan jotain, kun näistä pelaa futista. Ja joo. Sitten joku ihan ihme juttu, että sitten repee joku paikka tai polvi taittuu siitä, että se on ihan harmittoman näköinen, että mä olin ihan loukkaan itsensä muualla kuin siinä salilla. No se on just se salireeni, kun se kaikki on niin ohjattuja ja niin kuin rajattuja liikeratoja. Sitten jos sä menet jotakin, pitää hauskaa jonnekin ja pelaa vaikka niin puolileikillä jotakin pallopeliä ja ensimmäinen hyppy ja persun repeää, niin kuin mullekin on käynyt silleen. Heti pakara repeää, kun menet rantalentistä pelaamaan. Mutta silloin mä tajusin sen harjoittelun, että ja käytänkin paljon, nyt kun urheilijoita valmennan, niin käytän niin kuin myös toiminnallista harjoittelua. Niin. Ja sitten käytän niin kuin nopeusvoimaharjoittelua tavallaan palauttavilla jaksoilla, koska niin se estää just sen, että se kestää muunkinlaista käskyä se lihas, kuin vaan sitä junnaavaa tiettyä liikerataa. Että niin, että siitä on kyllä, niin kuin, varsinkin se nopeusvoiman käyttäminen, niin kuin, koska siinä palauttavilla viikoillakin voi olla joku tavoite, voi vaikka hermotusta parantaa, niin silloin voi sitä nopeusvoimaa käyttää siellä. Ja mä oon kokenut sen kyllä hyväksi. Just sen takia, se ehkä se vammoja. Niin ja sitten muutenkin ne ominaisuudet myös siinä sitten kohdistavassa reissä, niin kuin podausharjoittelussa paranee. Kyllä. Sä opit uusia niin kuin semmosia tavallaan liikeratoja ja liikemalleja. Kyllä. Että kyllähän kyllä se kaikki niin kuin auttaa kaikkea. Kyllä. Että kyllähän sitä kuitenkin sanotaan, että niin kuin täysillä liikelaajuuksilla tekeminen vastaa niin kuin tavallaan, että se sun ei tarvitsisi tehdä hirveästi vaikka lihashuoltoa tai venyttelyä sanotaan, mutta päteekö se sitten kehorakenteelle, jos miettii sitä, että sä teet tosi hallitusti vaikka rajattua liikettä, niin sit sä saat tosi loukkaantumisaltis. Varsinkin jos sä rupeat rajaa ihan hirveästi liikerattoja. Niin joo, se on se, just se, että mikä on se toiminnallinen liikerata, niin, mikä on niin järkevää, että niin kuin, mun mielestä niin kuin joka ikisessä liikkeessä täytyy olla maksimivenytys ja maksimisupistus. Kyllä. Jos haluat näyttävät pyöreät lihakset ja sä teet niin pitkät liikerat, ja silloin sä säilytät ne liikkuvuudet. Kyllä. Jos sä alat niin kuin tietoisesti niin kuin rajaamaan sitä liikkuvuutta, niin sä ennen pitkään menetät sen.
Niin, se on totta. Ja nyt tuossa kun mä teen paljon fysiikkavalmennusta myös niin kuin muihin lajeihin, niin tuossa vaikka kiekkopuolellakin, niin helposti haetaan ne kyykyt ja muut sinne luistelukulmiin niin, vaan. Niin. Ja sitten kun me katsot kiekkopeliä, niin kuinka paljon se on se jääkiekkoilla siellä ihanne asennossa, se luisteluasennossa. Se on kaikissa muissa. Se on se, se on päällään, kylellään siellä ja vaikka minkälaisessa asennossa. Jos on rajattuja liikeratoja koko ajan, mitä se siellä reenaa, niin on varmasti isoja ongelmia siellä. Että niin kyllä, niin kuin, tavallaan pitää niin kuin, että ylittää se resurssi siellä koko ajan, niin kuin mitä, mikä on se ihannekulma. Niin vähän niin kuin altistaa sille niin kuin myös, joo, vähän niin kuin, ei nyt riskialttiille, mutta semmoiselle niin kuin vaikealle asennolle. Kyllä, kyllä. Että kyllähän se voi olla pätevä ja onhan se järkevää, jos sulla on heikko lihas, vaikka onkaan, niin se, että sä lähdet aktiivisella liikeradalla parantaa hermotusta, mutta jossain vaiheessa se pitäisi se liikerata ottaa laajemmaksi ja lähteä kuormaa nostaa, koska eihän lihas vahvistu, ellei niin kuin kuormattuu ylös myös siinä. Niin, se kyllä. Aina sama liike kuin kyllä, niiden, niin kyllä. Kyllähän aina, kun se kuorma tuplaantuu, niin ihan se vahvempi, jos se on sama kontrolli. Joo, kyllä. Mutta tuo on aika hyvä silleen, oot sä huomannut niin kuin ihan urheilijoita, mitä urheilijoita sä niin kuin valmennat sinne sitten? Onko se niin kuin kiekkoa? Sä no joo, aika paljon niin kuin kiekon fysiikkavalmennusta ja mitä on tullut tehtyä ja aika monessakin on kamppailut, kestävyyslajit aika paljon, jos mä en tiedä miksi mä oon ajautunut sinne kestävyyspuolellekin silleen, mutta niin kuin, mulla on ollut aina vähän semmoinen vika, että niin kuin, kun joku on kysynyt, niin mua niin paljon kiinnostaa. No mutta se on hyvä. Niin tulee niin kuin lähettyä, koska aina kun sä pääset jonkun lajin keittiön niin kuin tavallaan näkemään sisältäpäin, niin okay, sä opit jotakin uutta ja sä voit siirtää siitä toiseen lajiin. Että, kyllä. Että niin kuin se on niin siistiä. Ja sitten sieltä valmennusnäkemystä ja niin, sitä asennetta ja kaikkea niin kuin sitten siihen, kun pystyy imemään ja sillä lailla, niin kyllä se niin kuin kehittää. Niin on se aika suppea näkemys kuitenkin, jos niin kuin vaan kehon rakennusta vaikka valmentaa. Sitten se, kun se lähtee laajentamaan, niin aina se voi myös sitten eri osa-alueille lähteä parantaa joka suunnasta sitä. Joo, kun samat niin kuin fysiikkavalmennuksessa pelaa kuitenkin samat lajialla sulle pelaa, niin pelaa niin kuin kaikissa. Että jos ajatellaan niin kuin harjoitteluohjelmointia ja, niin, ja justiin, niin kuin, ja justiin niin kuin, tavallaan ja nimenomaan sen kuormituksen kautta ja miettiä niin sitä, niin niitä asioita, niin Niin. Kaikissa teholajeissa on ne samat laajalas. Mitkä ne on semmoisia tyypillisiä niin kuin loukkaantumisia, vaikka niin kuin, mitkä on tuossa, niin kuin, ei kuntosaliharjoittelun, muussa urheilun puolella, mitä sulla on tullut vaikka vastaan, millä sä oot lähtenyt vaikka niin kuin parantaa, että sä vaikka polvivammaa, niin oot sä todennut jotain, että selkeästi auttanut vaikka kiekkoilijoilla, että mitä harjoitteita siihen otettu tueksi esimerkiksi? No kyllähän se on aina, kun on lähty tekemään sitten, niin on lähty niin kuin siellä tietenkin sen vamman eholla ja sillä lailla, mutta kyllä se on sillä lailla, että liike on lääke, vaikka se on niin vanha klisee siellä ja sillä lailla, mutta se vaan niin kuin pätee sinne sillä lailla ja sitten se omalla painolla tekeminen yleensä se on kyllä lähdetään liikkeelle niin. Ja jos se liikerata on muutama sentti, niin se on se, mutta niin kuin se tekeminen, että se on turhauttavaa urheilijalle monesti, että kun ei heti päässä tekemään kunnolla, niin se tahtoo sitten, että ne lapaset tippuu lattiaan, että olisi sitä pitkäjännittöisyyttä siitä ja pystyisi sitten niitä liikkuvuuksia senttiseltä siltä parantaa. Niin, ja sitten se on kuitenkin aikaa vievä prosessi aina, jos on varsinkin loukkaantumisia, jos haluaa, että tulee. En mä tiedä, harvoin tulee samanlaista kuin ehjää, mutta niin, semmoinen toimintakykyinen lihas tai polvi tai mikä on vamma, niin kyllä se aina. Se liikelaajuuden puutehan se on se vaikea sinne. Sehän se on turhauttavaa, niin, kun polvessa on joku, niin sä et pääse kyykkyyn kuin 2 senttiä. Joo, että ihan sama juttu mullakin oli sen polven kanssa, että niin kuin, kun siellä ei ollut sitä liikettä, mutta sieltä se vaan sentti sentiltä, niin se tuli. Turhauttavaa, mutta kyllä se sieltä. Niin. Sitten kun sä mietit pari vuotta taaksepäin, että no aika nopeita se meni kuitenkin. Sitten loppujen lopuksi. Niin, sitten niin tajuaakin, että kyykkäilee raskaasti. Joo. Että se on vaan se toistuvuus sillä lailla, ja sitten, ja kyllähän se on se kivun ylittäminen, että se neuvo, että kivun sallimissa rajoissa, niin ei se vaan etene, että kyllä siellä on niin kuin ylitettävä se aina. Niin, kyllä se on semmoista
ei se kivaa tuu ole siinä ikinä, kun se lähdetään niin, tekemään. Mites kun mietitään sitä, tuossa vähän pohjustettiin, niin kun tietysti mentiin vähän tuohon työhommaan ja sitten siihen urheilutaustaan, niin miten sä, missä sä aloitit treenaa? Etkö sä puhunut, että sä Torniosta niin kotoisin alun perin? Joo, mun Romaniolta kotoisin alun perin. Joo, on sillä. Ja sitten tosiaan, niin oli sulla 80-kollinen SM-hallit sillä, jos ajattelin, että milloin alkoi kehorakennusreeniä tekemään, niin sitten kun mä juoksin ne ja sitten mä olin siinä liikunnanohjaajakoulutuksessa silloin urkalla ja niin ja sitten se 80 vuoden kesä, kun mä loukkasin sen polven ja niin ja sitten kun se lopetti sen mun juoksuuraan siihen, niin mä oikein sietänyt sitä tilannetta ja sitä ympäristöä siinä sillä lailla. Sitten mä muutin Tampereelle vuodeksi. Okay. Ihan sillä lailla ja sen takia, että niin mä en tuntenut sieltä ketään. Niin. Mä keräsin kimpsut ja kampsut ja ei mulla ollut asuntoa, ei mulla ollut työpaikkaa. Mä lähdin ajamaan. Vähän niin kuin uusi alku. No joo, että tosiaan niin kuin, kun se juoksu tippui sieltä pois, niin se pakka oli niin sekaisin, että piti lähteä niin kuin uudestaan opettelemaan, mutta kuka mä oon. Ja niin, no se on toisaalta niin hyvä ratkaisu, että ei jää siihen niin kuin kiinni, joo, ja sinä sit häiritsen. Joo. No niin, Tampereella sitten Huutijärven sairaalan töihin ja, niin ja sain siitä sitten Kangasalta siitä sairaalan asunnon, oli semmoinen 1941 oli siihen. Mä niin kuin sen Mattia niin vetasin ja olin siinä sairaalalla töissä. Ja se, mutta sitten tietenkin kun ikänsä oli urheilu ja sitten niin kuin miettii, että jotakinhan tässä niin kuin sillä lailla. Ja sitten Kangasalan linja-autoseman kellarissa oli pikkuinen sali ja sitten kopen siinä. Ne oli mun ensimmäiset semmoiset salikäynnit, että mä en käynyt salilla sen takia, että mä niin kuin juoksijana kehitin jotakin. Tai se kuului siihen reeniohjelmaan, vaan sitten lähdin vaan sen salin takia sinne. Lähdin kuntouttamaan siihen polven ne täydet liikkuvuudet. Joo. Ja sehän vei niin kuin sitten mukanaan, että saman tien kun menin ne salille ja kun kuntouttaisin se polven, mä sain ne liikkuvuudet takaisin sieltä. Ja, joo. Ja niin muutenkin tuntui, että se reeni tarttui hyvin koko ajan. Ja niin. Mulla oli 57 kiloa painoa. Ja muistan, kun lihaspaino oli noussut 68 kiloa, niin mulla tuli semmoinen olo, että mä oon ihan härkä. No, siinä se siitä, kun siitä, no, se vanha, niin se tuntui tosi vahvalta. Ja isä ja äiti tuli käymään Tampereelta, vähän kurkkailemassa, vakoilemassa, että mitä se poika tällä touhua. Niin mä sanoin, että niin kun, mä olen nyt semmoisen urheilulaji, että missä mä voitan vielä Suomen mestaruuden. Mutta en mä kertonut, että mikä se on siinä vaiheessa. Ja isäntä vaan ihmetteli, että miten tuolla pojalla on niin tuo ryhti parantunut. Ja mä pidin sen niin omana salaisuutena sitten siinä. Ja, niin. Ja niin sillä, ja siitä meni sitten 7 vuotta ja sitten mä voitin sen Suomen mestaruuden. Ja oliko sä sanoit, että 90? 90, joo. Joo. Että niin Että sieltä se niin lähti sillä lailla ja sitten se oli saman tien semmoista se matka sinne se 7 vuotta, että niin mä tein sitä kyllä niin hyvin kuin mä itse osasin. Niin, se tulee sille sydämestä semmoista, se tykkää, joo. Tykkää mitä tekee. Joo, tykkäsin siitä fyysisyydestä ja järjestelmällisyydestä ja sitä kurjalaisuudesta, mikä siinä oli, niin se niin kuin, se antoi kyllä niin paljon sisältöä ja niin kuin raamit sitten sille nuoren miehen elämälle. Tuntuiko sulla sitten, että oli nuorena jo semmoista, että tavallaan jos se ei olisi urheilua ollut, niin se olisi lähtenyt harhailemaan muualle sitten? No joo, mulla oli vähän sellaisia paljon, että mä aina olen niin kuin kirjoittanut ja kirjallisuus on mulle ollut semmoinen juttu ja niin monesti tuossa urheilupiireissäkin niin kuin aina reenikaverit ihmetteli sitä että kun Pulkkinen lukee Sartrea ja Nietzscheä ja niin viisastelee Raamatun teksteille, että aina ollut semmoinen tarve jotenkin hakea sieltä jostakin niin kuin isoja merkityksiä sille omalle tekemiselle, ja kehorakennuskin oli mulle semmoinen
juttu, että mä koin, että se oma keho on semmoinen autonominen alue, jossa jolloin niinku, että siihen on vain mulla täys määräysvalta. Ja oli kiva niinku alkaa rakentaa itsestä semmoista, minkä mitä ajattelin, että mikä oli se oma ihanne. Että se oli vähän niinku sillä lailla, että sulla on nuoruuden kovana punkkarina, niin koki niinku sitten sen sillä lailla, että niinku tää on niinku mun juttu ja kukaan ei niinku määrää, vaan mä itse on tässä niinku kontrollissa. Niin se tuntui tosi hyvältä, niin se oli samalla tavallaan se, mä koen, että se oli vähän niinku sitä valtavirrasta poikkeavaa siihen aikaan ja se oli niinku jonkunlaista kapinaa. Niin. Kapinaa no, on se ollut kyllä tavallaan siihen aikaan, ehkä nykyään tietysti sosiaalinen media on vähän ehkä avartanut sitä näkemystä siitä, mutta kyllä siinä stereotypiat pyörii vahvasti vielä rakennuksessa, mutta ne ihminen itsehän kumoaa niitä käytöksellään tai niin vahvistaa. Niin, kummin tahansa. Niin, se on ihan. Vastaa siihen kyllä. Loppujen lopuksi. Kyllä. Eka Suomen mestaruus tuli 90, niin joo. Miten sulla meni eka kisat ennen sitä? No mä vein 88 jo ensimmäisen kisan ja niin tota... Ja 88 vei sen ekaa kisaa ja niin tota, mulla oli Rovaniemellä ollut ketään kehorakentajaa. Ja silloin ei ollut someja eikä ollut kännyköitä ja en mä tuntenut ketään kehorakentajaa. Niin. Ja niin tota, mä hain kirjastosta Frankon kirjan, kun kehorakennus voittaa. Ja, joo. Ja mä katson sieltä poseasennot, siellä oli mustavalkoiset kuvat. Niin, kuvat ja sitten niinku reenaili. Ja sitten mä ajattelin, että niinku pitäisi päästä kuntoon ja pitäisi niinku ottaa rasvat alas, niin sitten mä niinku täysin niinku vein sillä lailla, mitähän mulla oli siellä niinku kisat oli syyskuussa, mä olin kunnossa varmaan heinäkuussa. Hyvissä. Joo, mä olin hyvissä. Joo, mä muistan vielä, mä kävin Oulussa 38 reenaamassa ja niin tota, Herrasen Jussin kanssa, mulla on hyvä kuvakin siitä kerrasta, kun mä kävin siellä ekaa kerran. Ja sitten niin jätkät ihmetteli, että ei jumalauta, että mies on kunnossa ja nyt on vasta heinäkuu. Että, niin tota, että tulee hurja ukko 80 siellä. No eihän mä enää ollut kunnossa siellä. Niin siellä, Eurooppa vai? Joo, mulla oli keskussairaalassa niin anemia vallassa niin tipaassa. Kun paino romahti 11 kiloa alas ja tuntui, että ei sitä pystytä niin lopettaa ja pysäyttää. Että. Okei, oliko se sitten vaan, että se meni niin tavallaan liian pitkään? No se meni yli sillä lailla, koska ei mulla ollut mitään hajua niin oikeastaan niin mistään. Että mä niin ajattelin vaan, että... Oli vaan nälässä ja veti. Joo, mä laskin, että soinko mä 280 pakettia seitä sillä dietillä. Ja. No. Sillä on ollut hyvä hajuinen kaveri. Ja niin, ja mä varmaan niin mä en ole sen jälkeen niin syön. Joo, ei ole käynyt mielessäkään. Et sitten niin kuin, ja sitten niin kuin, joo. Sitten saatoin siihen hyvänä herkuttelupäivänä vetää yhden persikan päälle. Se oli jo suurin piirtein, että sillä lailla, että kyllähän siellä kireän kuntoon pääsi. No, ja varmaan reenit on kyllä niin karsee tehdä ja semmoinen, mutta sitä niin. Menee varmaan semmoisella ihme pottimoodilla, että ei edes mieti. Joo. Mutta että näin se meni, että niin kuin kantapään kautta. Ja sitten 89 oli taas uudestaan kisossa 89, mutta sitten mä niin kuin hirvitti se, että jos se meni yli, niin mä niin kuin jäin, oli vähän pehmeä. Niin. Ja, mutta sitten oli niin kuin tietoisuuttakin jo vähän, että miten sitä pitää sitä hommaa tehdä ja sillä lailla. Mutta silloin oli niin kova taso, esimerkiksi että 88 kisat, 89 kisat, että niin kuin, en mä päässyt SM:iin, mä karsinut. Niin. Ei sinne menty vaan noin. Siinä oli kova päätös. Sulla oli kolme parasta pääsi karsinoista. Silloin entisen vuoden mestarit totta kai pääsi suoraan. Et niihin oli vaikea päässä. Niin. Itse asiassa sun piti olla oikeasti kunnossa, että sä pääsit SM:n kilpailla. Sillähän pitäisi olla tavallaan, eli se, joo. Se taso olisi rajumpi siellä. Kyllä. Ja sitten, niin tota, mutta sitten 90, kun voitin SM:t sitten, niin kun olin ensin vetänyt yli ja sitten vetänyt vaille, niin mä, että jos mä vedän tuohon välistä, niin se on aika lailla niin napsi. Ja näinhän se on, että, niin kuin, että niistä omista kokemuksista sitten oppii. Ja niin. Sitten vein pelkillä ykkösillä sitten sen 80. Kormen Jokke oli toinen silloin jo. Bogdanovin Simo oli. Eikö Bogdanovin Harri oli kolmas. Joo, Harri, niin. Joo, kyllä, niin muuten onkin. Joo. Niin siinä,
Niin, se no, se on joukukin ollut, sehän ei ole hengissä enää. Ei joo, niin se, onkin muuten, Jyväskylä vie. Joo, niin, totta, se on, totta. Se oli paksun näköinen ukko, mä muistin, missä se, missä me asuttiin, se aina käveli lenkkiä. Olisiko se ollut se Myllyjärvelle, kun asuttiin, niin se aina käveli ohi, niin se oli semmoinen aika lyhkäinen ja paksu. Joo, joo, oli, oli. Kyllä, joo, sillä oli tosi hyvä hanska ja, niin. Ja sillä lailla, joo. Siellä on ollut kovia, kovia nimiä sillä perheellä. Joo. Mut mä, luuletko, että se tavallaan sen aika niin kun miettii, että siellä oli kaikki tosi kovassa kunnossa joka luokassa, niin onko se puhtaasti siitä karsinnoista, että ihmisten piti jo siihen panostaa niin paljon, että ne on kovassa kunnossa sitten, että siellä on oikeasti, katsotaan, että tämä vaatii kovaan kunnon ja vielä vetään kovemmaksi, niin olisiko se sitten se tekijä vaan siinä, että loppujen lopuksi hyviä kisaajia joka vuosikymmenillä, mutta se vaan, että se tavallaan vähän niin kuin puskee, kun sä näet ennakkoon, että vitsi, nämä on kovia, että pakko panostaa. Niin joo, ja sitten se onhan se totta kai, että, kun, että siinä vaiheessa, kun SM on mennyt, niin siellä oli se karsintamylly jo käyty läpi. Niin. Ja jotka siellä oli, niin ne oli jo menestynyt siellä karsinnoissa, niin. Jotka oli siellä. Niin kyllähän se niin kuin toi, että se SM-kisan taso sitten, ketä siellä lavalla oli, niin kova. Se oli kova se taso. Taso niin kuin siinä mielessä, että niin tota, ja jotenkin enemmän oli se ajattelu, että kyllä mulla on se vieläkin, että niin kuin ensisijaisesti, kun sä meet kisoihin, niin sun pitää olla kisakuntoinen. Mä tarkoitan sillä, että se kireys. Kireä, kyllä. Joo. Ja sitten sen jälkeen, sitten jos sulla on se kohailla, niin sitten sua voi arvostella. Mm. Sitten tulee kaikki rakenne, massat, kaikki muut. Että tavallaan, että nykyään se näyttää vähän eriltä sillä lailla, että, niin kuin, että luvattoman paljon niin kuin puolikuntoisia. Niin. Urheilijoita sillä lailla, että tullaan niin kuin keskinkuntoisena sinne, että niin paljon pitäisi olla ammattiylpeyttä, että se kireys olisi aina niin kuin siellä. Että tavallaan tuomareillakin on mitä arvostella, että se, ne lihakset on siellä näkyvissä. Ja onko se ennen sitten kuitenkin merkannut enemmän se, just kun ei internetti on ollut niin läsnä, niin sä et ole edes tiennyt, miltä ne näyttää. Sitten kun sä menet johonkin karsintaan, sä katsot, joo, ei helvetti. Joku ei kuullutkaan mistään. Että mulla oli silloinkin, mä muistan silloin, kun voit eka SM, niin mulla oli jääkampi ovessa Korumäen jokin kuvaaja. Ja se oli se mun maali, että en mä niinku muista tietoa. Muista 92, kun mä menin SM, mulla oli Herrasen Joneen kuva siinä. Siinä. Että sillä mä niinku motivoin itteni ja siinä oli se aina niinku se, niin se, tavallaan se maali, että mä tykkäsin ajatella siitä, että kyllä kehorakennussa, niin kuin missä tahansa muussa, niin kilpaillaan mies miestä vastaan. Niin. Että, niin, tota, että ja otetaan sitä matsia sillä lailla, niin sillä, ja sillä on hyvä psyykata, että sulla on se targetti siinä. Olihan ne ennen ajan semmoista kuntokuvatkin, kun näki vaikka jossain lehissä, sit kuitenkin kun rupesi tulemaan noita lehtiä, niin kun ne ei ollut niin semmoisia käsiteltyjä, ehkä ne kuvat ja vähän semmoisia raakakuvia, joo, niin näytti niinpä jotenkin tosi hurjan näköiset aina silleen, ja sitten kun nykyään on kaiken maailman filterit, ja salillakin saattaa olla jossain isommilla saleilla, vaikka loadedilla, niin ei tarvii edes olla hirveässä kunnossa, niin se näyttää aika rajulta siellä hyvissä valoissa. Jos siinä on niin kovat valot, niin se saattaa antaa myös väärän kuvaa siitä kunnosta. No se on kuvailla just näin, että silloin lailla, että muistan omana aikana, niin kuin, jos halusi niin kuin vähän itsetuntoa niin kuin ruokkia, niin Mikonkadun Koltsin käsipaino. Siellä oli kova valo. Joo, käsipainopaikassa se oli kässäri. Siinä oli niinku sattumalta semmoiset valot, että siinä näyttää aina hyvältä. Siinä aina käännettiin. Onko sulla monta kesken, kun mä tulin siihen? Vähän huonona päivänä niin siinä, mutta se on totta, se valo tekee niin paljon, mutta loppujen lopuksi tullaan siihen, miten se pitäisi olla tuo, kun kilpaillaan kehonrakennuksessa. Se, miltä sä näytät siellä lavalla, ratkaisee. Joo, kyllä. Ettei sua arvostella tavallaan se ulkopuolella, koska jotkuthan on semmoisia, ehkä niin kuin maailman kovimmatkin jotkut ollut, jotkut Phil Heathit ja niin, näin. Kyllä. Ei ne hirveän varmaan vakuuttavan näköisiä aina edes ole niin kuin offikaalat. Ne on ihan älyttömän näköisiä siinä. Joo, kyllä. Olet ihmiset katsoit, ja tuossa vaan ihminen. Niin, tai Lebron, totta. Tiedät, joo, kyllä. Ne osas niin se tavallaan se homma. Että se, sitten ne on ihan niin kuin älyttömiä tavallaan, että se kontrasti siihen niin kuin perusreenikauteen ja siihen, miten ne osaa se jotenkin. Tietysti se vaste kaikkea on niin semmoinen, että ne on niin hurjan jotenkin geneettisiä friikkejä. No joo, ja, mutta kyllähän se niin kuin sillä lailla just, että järkevää onkin, että, niin kuin, että jos ajatellaan sitten, että kisassa on niin kuin paras,
Niin. Että onko se motivaatio olla vaan se joka viikkoinen salileijona sitten siellä vaan niin. Sitten tämän, se harjoittelu järkevästi rytmitetty erilaisen harjoituskausiin. Ja, niin. Jotta sä oot sitten sillä kilipoikoilla kovin, niin sun pitää jonakin muuna kautena olla jotakin muuta. Että niin vaan löysää. Niin, sillä lailla. Niin, kun se progressio kuitenkin jotenkin rakennettava, niin se et voi... Miten sä mietit sen silleen, kun sä sanoit, että ei ollut niinku oikein... Otit sä kuvia itseestä, seurasit sä, no tietysti vaakaa ja en tiedä seurattiinko silloin rasvaprosentteja jotain milleä tai jotain. Miten sä seurasit tietysti energiamääriä, vaakaa, peiliä? Miten sä, niinku, mistä sä niinku, rupesit oppia sen, jos miettii silleen, kun ei ollut niin ehkä rataa löydettävissä nyt, niin sä oot joutunut vähän niin kuin tälleen, nyt mä tiedän, mä oon kunnossa, joo, mistä sä seurasit? Romaanimikolla ei ollut kettäilu, vertailukohta ei ollut mitään, oli vaan ne muutamat lehet, mitä ajatteli, että ja sieltä ne omat ihanteet, mitä niinku mietti. Niin. Ja niin kohilleen. Ja ei oikeastaan ollut mitään muuta. Että mä muistan sitten, mä reenasin yhdessä painonnostajien kanssa ja voimannostajien kanssa yhdessä. Niin. Ja sitten kun se mulla oli se oma laji, niin sehän oli alussa sitä, että hei, kaunis poika tuli reenaamaan. Kehorakennus oli vähän semmoinen niin. Sillä lailla. Mutta sitten kun mä kävin niitä voimannostokisoja ja pöllyytin ne voimannostajat siellä voimannostokisoissa, niin sitten tuli sitä respektiä ja sitten niin, sitä niin. Kuului niin porukkaa ja se kehorakennuskin oli sitten niin ok. Niin. Ja sillä lailla, että joku treenit rikot, se oli kauhean shokki jo, sitten, niin. Sitten niin, urkkaopiston kellarissa, että täällä joku reenaa rikoissa. Miten, minkä tyylisesti sä niin kuin sait parhaat kisakunnot? Miten sä niin kuin tavallaan vaikka syömisen puolesta pohjustit sitä kisaa kohti? Sitten mitä sä teit tavallaan, kun sä sanoit, että tommosia siis ihan älytä, että sä oot syönyt jotain seitsemää. Niin, niin. Eli käytännössä ilman hiilareita ja rasvaa, että sä tosi rajuja vedätyksiä. Mm. Onko sulla on pysynyt painokutin suht hyvin, vaikka sä oot peättänyt kovempaa sitä? Niin miten sä oot tehnyt? No joo, että noihan oli sillä lailla vaan niin kuin tietämättömyyttä ja tyhmyyttä. Että, joo, että kyllähän se joo, että sitten niin ja sillä lailla, että kyllähän mä niinku aina on niinku sitten ollut se ravinnon suhteen tarkka ja sitten sitten niinku tavallaan se ravintovalmennus on tullut sillä lailla, että niinku paljon tänä päivänä tavallaan se oma leipä on kiinni siitä. Niin, kyllä. Siitä työstä, että niin tekee sitä ravintovalmennusta, että niin että se tietoisuus siitä niinku sillä lailla ja mikä se mun kovin koulu niinku sitten tavallaan se ravinnon suhteen on, että kun aina on itse valmentanut itse eikä ollut ulkopuolista valmentaa, niin on otettava niinku tietoa. Ja silloin kun sitä tietoa ei ollut saatavassa internetin kautta ja muuta, niin sun piti niinku oikeasti pähkäillä niitä asioita ja kaivamalla kaivaa niinku sitten, että sä sait niinku jonkunlaista. Että mä ainakin koen itse, että se mun suuri vahvuus on ollut on semmoinen tietty kyky, looginen kyky päätellä asioita ja siirtää toisista asioita toiseen ja yhdistellä niitä. Niin. Että se on niinku se mun vahvuus on ollut sillä lailla, että niin mä oon rakentanut semmoisen oman tavan, on se oma filosofia ja on oma metodi tavallaan, mitä tehdä. Ja niistä on tullut ne raamit ja niihin voi luottaa niinku vuoreen, että ne niinku toimii. Niin. Että ne mun vuodet 92-95 oli niinku semmoisia, mä en käynyt missään, mä vaan reinasin, mä viin kisoista taukoa. Mä leikkautin sen polven toiseen kertaan. Ja niin ja sitten ajattelin siinä, koska mulla se 90 vuoden jälkeen, kun mä voitin SM:t ja kun mä olin voittanut 80, niin mä en halunnut ikinä enää kilpailla 80, koska kehonrakennus idea on, niin kuin, on tähän lihaksia. Kyllä. Mutta niin kuin, se oli niin jumalattoman hiasta se kehitys siellä, niin kuin, että alle 90, mä menin alle 90 ottaan turpaan niin kuin silloin 91, mä olin kolmas, 92 mä olin toinen. Toinen ja niin sitten mä mietin, että mitä hittoa, että niin mä saisin täyteen sen. Niin olin semmoinen oman itteni koekkani niin siinä. Mä tein asioita ja mietin sitä reenaamista, että miten se on järkevää. Ja se on ollut se mun kovin korkeakoulu tavallaan sen valmentamisenkin suhteen, niin kuin se välis 92-95. Niin, että on niin kuin myös virheiden kautta onnistumisia. Joo, ja sitten niin kuin ymmärsin niin kuin asioita ja tosiaan niin kuin sitten niin kuin sain niin kuin lopsahtaan kohille. Ja sitten 95, kun olin raskaassa, niin
Niin, kun sitten kun mä en ollut käynyt missään yhtäkkiä. Mä silloin 95 kesällä menin Koltsilla käymään ekaa kertaa sen 92 vuoden jälkeen Helsingissä. Ja niin kuin jengi oli lentää perseelle. Mä ihmettelin, että mikä ihme tässä nyt on. Mm. Että, kun oli vaan itsensä kanssa, oli itselleen sokea ja silloin niin kuin... Niin yhtäkkiä oli se 80 kaveri oli sitten raskaan kaveri. Ja, niin. Kaveri ja sitten, niin, tota, ja sitten silloin voitin sen raskaan ja voitin overallin. Ja sitten otin se MM-mitskun, niin se oli just sen tulosta sen 92-95 välin. Siitä että puuhasteli yksin siellä Rovaniemellä ja niin, tota, aloin tekemään asioita oikein. Niin. Niin se oli semmoinen iso juttu, että kun ajattelin, että mistä se lähti sillä ja olen tosi kiitollinen siitä, että ei ollut apuja ja ei ollut internetiä eikä ollut sillä, että se tuli tehtyä se oma juttu. Että mä oon ihmetellyt monesti niin kuin sitten nytkin niin kuin nykypäivänä, että ollaan kokeneitakin urheilijoita, ammattitasolla kilpailuja urheilijoita, jotka niin kuin poukkoilee systeemistä toiseen, että ne ei ole pystynyt rakentamaan itselle sitä omaa ideologiaa siitä, miten se homma tulisi tehdä ja miten. Se on vaan se on loputonta hakemista koko ajan ja silloinhan se tulos ei ole kummonen. Ja kyllähän mäkin imen niin kuin nykypäivästä asioita niin kuin paljon niin kuin koko ajan, mutta mulla on kuitenkin se raami siellä, minkä raamien sisällä mä toimin ja sovellan sitten ja otan sitä kiitollisuutta sitä uuttakin vastaan, mutta niin kuin, koko ajan niiden tiettyjen raamien sisällä, jos on turvallista olla ja turvallista toimia, koska on helppo sanoa, että se toimii, koska niin, tota, sen on itse kokenut. Niin ja sitten on siinä myös, kun niin paljon tutkitaan ja tämmöistä tutkimusdataa ja semmoista turhaa kikkailua tulee ehkä just varsinkin lihaskasvatuksen ja ravinnon suhteen, että paljon myös aivo pestää sillä ihmisiä, että kun kuitenkin semmoiset perusraskaat treenit toimii ja järkevä syöminen toimii ja energiabalanssi säätely toimii ja tulosten seuranta toimii tavallaan, mutta se, mä luulen, että olisiko siinä kuitenkin se sitten semmoinen malttamattomuus se isoin, että kun ajatellaan silleen, niin kuin puhuttiin tuossa, niin kuvattiin just, että vaikka valmennuksen osalta saatetaan ajatella, että se pitäisi olla jotain semmoista, että kiloa tuolla, kun tahkotaan pihviä koko ajan. Tai niin, että se on hyvin kuitenkin realistinen, kannattaa olla siinä, että se aikahan tekee sen kovan fysiikan. Joo, se on totta, että se koko ajan, että se on just näin, että teet oikeita asioita ja annat ajan kuvaa. Niin. Että se on niinku pettämätön juttu. Niin. Siinä mielessä, että se vaatii vaan sen tietyn ajan. Niin ja sitten kun se, että ihmismieli on hankala sitoutua siihen, että joka reenissä ei tarvii muuttaa jotain, kun periaatteessa se riittää, että sä teet toisto lisää tai kuormaa lisää tai parannat jotain tekemistä tai panostat siihen enemmän. Et tarvii olla muusta elämästä kuitenkaan pois, jos sä oot niinku vaikka niin kuin säkin vaikka sanoit, että sä oot tosi ehdoton ollut, että et ole tehnyt muuta kuin reenannut ja ollut. Mutta sitten jos sä miettisit jälkikäteen siinä, niin kyllähän siinä voisi olla muutakin ohella, jos sä pystyt noudattaa. Se kaikissa on kyse, että sä pystyt toteuttamaan sitä reeniä. Joo, että siis just näin, että niin kuin tavallaan, että ne menestyy kaikkein parhaiten, jotka osaa liittää sen urheilun siihen normaaliin elämään ja siihen arkeen niin, että se ei tunnu ylivoimaiselta ja se ei vaadi älyttömiä. Niin. Että niin kuin se on se taito, että, niin kuin just, että, koska jos sä käyt treenaamassa ja sitten sulla on 22,5 tuntia aikaa sille kaikille muulle, että ei se sen kummempaa juttua ole, että niin kuin sillä, että niin kuin, ja itse on tykännyt ja tehnyt aina paljon muutakin kuin ja tehnyt kovasti töitä siinä ohessa ja mua se ei ole häirinnyt yhtään. Päinvastoin on ollut hyvä saada ajatukset pois se oman navan ympärillä pyörimisestä aina välillä. Niin. Välillä, että sitähän vaan niin kuin helposti voi paeta semmoiseen tiettyyn omaan kuplaan sillä ja, niin kuin, niin. Ja sulkea pois itsensä niin kuin elämän ulkopuolelle. Ja välillä se on hyvä niin. Tuntuu nykypäivänä, että monesti se on hyvä. Keskittyy reeniin ja syömiseen ja töihin. Ainakin itse sitä tuntuu, että mä voin parhaiten silloin, kun mä reenit rullaan ja roppa toimii ja olo on hyvä ja hoitaa työt. Ja tavallaan keskittyy siihen oman elämän laadun parantamiseen, mutta eihän se ole väärin, jos haluaa semmoista munkkielämää tehdä, koska sehän monesti se myös vaatii sitten olla tosi kovaa siinä, niin kuin säkin sanoit. Mutta eihän se taas siitä vähemmän niin kuin
urheilua tee, jos siinä on muutakin elämää. Se, jokaisellehan löytyy se oma tie. Niin. Sehän se pitää, sillehän se saadaan se niinku jatkuvuus. Siitä. Niin kyllä. Se nimenomaan se jatkuvuus, että sehän se onkin, että pitää tehdä se urheilu mahdolliseksi. Ja kun valmennusta teet, työtä tekee, niin musta se valmentajasta sanoa, että se on mahdollista, ja niin se on niinku hyvä sana. Kyllä. Sana niin kuin sillä voi aukassa sitä juttua, miten se tekee niin kuin sen mahdolliseksi se urheilu, että se on sillä tavalla. Saastomoisen Samppa oli mun treenikaveri silloin 90-luvulla ja joskus kun Samppa tuskaili sitten se oman niin kuin elämän kanssa, niin sanoikin sitten sille, että pysytämme Samppa täällä kellarissa ja reenailla ja pois tästä pahasta maailmasta, että niin tota, se oli niin kuin, rauhoitti nuorta miestä siihen. Se on hyvä. Silloin. Se pitää mun mielestä pään kasassa silleen, se jollakin tapaa, vaikka se on kivaa se reenaaminen ja vaikka kilpailutasolla, niin ainahan se pitää lähteä siitä nautinnosta. Ja kyllähän se on semmoinen terapeuttinen juttu, että se, vaikka se niin tyhmältä se kuulostaa, että sä menet reenaa ja kyykkäät raskaalla painolla, että miten sä saat siitä mieli hyvää, mutta tavallaan niin. Se on jotenkin se itsensä haastaminen ja semmoinen. Jotenkin se on vaan semmoinen, että sit kun se jää pois, just kun loukkaantumisen kautta vaikka, niin tulee semmoinen olo, että ei vitsi, mulla on ihan kurja olo, kun mä en voi reenata. Niinpä. Että sitä jossakin määrin varmaan niin kuin tulee tekemään niin. Aina kuitenkin. Niin, se on totta, että, niin kuin, että se on sillä lailla, ja sitten toi kilpailu, ja se kilpaileminen ja kilivoittelu, niin sen, niin, ja jos sä varsinkin oot niin kuin pienestä sitä tehnyt, niin mulle ainakin oli kova juttu, että tuli keksittyä tai että se juoksemisen jälkeen sitten se uusi juttu ja sitten kun sä oli tajus sen lajin, että hei sä voit tehdä tätä vielä pitkään, että sä kerkeät tässä vielä vaikka huipulle, niin. Että sä et oo joku toinen laji aloittaa siellä niin tota, parikymppisenä olisi ollut tosi haastavaa, se seinä olisi tullut vastaan siinä jossakin kohtaa. Meidän lajissa niin kuin enemmän se laji-ikä merkkaa kuin se biologinen ikä. Niin se jalostuu se keho ja lihas semmoinen laatu tulee vaan vuosien niin. Tai ei sitä voi oikein kiirehtiä semmoista laatua. No siitä. Joo, ja sitten kun koko ikänsä oli niin kuin sitä pikajuoksuhommaa tehnyt, niin se tavallaan se hermotus ja kaikki tuomo, niin sitä oli niin kuin rakentanut siellä. Niin sitten kun alkoi koski rautaa, niin sehän meni rakettimaisesti lähti niin kuin sieltä. Ja sitten sen takia ne voimatasot niin kuin lähti niin kuin karkas ihan niin kuin vaan, että niin tota, että monesti niin kuin, kuulee niitä tarinoita itsestä sillä lailla, että isojen romujen kanssa ja niin kuin sitten niin kuin, ja sitten ne on vähän niin kuin väritettyjä, kun niin vuosia on kulunut ja sitten ne on kiirinyt niin kuin mieheltä toiselle, niin sitten niin kuin vähän siis kuulee itse, että niin. Joo, niin sitten välttämättä niin kuin tunnista, että varsinkin semmoinen asia, mikä niin kuin aina särähtää korvaa, on se, että tavallaan, että teetkö sä liikkeet puhtaasti vai isolla kuormalla. Ja se on aivan hullua niin kuin verrata niitä, kun ne on kaksi eri asiaa. No siinä on tavallaan eri tavoite myös. No joo, että, niin kuin se, että miksi et sä voi tehdä raskaalla puhtaasti. Että niin kuin, ei mulla ollut koskaan mitään muuta vaihtoehtoa. Että miksi, että ihan niin kuin se tarkoittaa se, että jos sä reenat raskaalla, niin sä reenat epäpuhtaasti. Ei se ole se, että vaan sun pitää olla teknisesti niin hyvä, että vaikka sä teet 30 toista tai 11, se tekniikka on sama. Se ei muutu miksi. Sä oot niin hyvä siinä, että sä pysyt pitämään sen samaa. Näinhän se on. Ja se on niin suhteellista, että jos sä niin kuin pystyt niin kuin punnertaan siellä niin kuin tekemään niitä kyykkyjä raskaalla tai penkkaat sarjoja siellä kuitenkin joku 80, että sulla on joku pari sataa siellä, niin ei se on sille ihmiselle kevyt rauta, jos se on 80, ei se on silloin raskas rauta. Niin se on sama kuin jollakin on 30 kiloa, niin, 8-10 niin, raskas. Niin se on ihan suhteellista se, että mistä. Tuossa on hyvä pointti, mutta mä luulen, että se monesti menee varsinkin varmaan ukoilla, että kirjaimellisesti innostutaan repimään rautaa nuorena. On se käynyt varmaan yhtä lailla sulla ja itselläkin, että jossain vaiheessa vähän tulee se järki ja sitten lähdetään vähän siistiin niitä ja
sitten se koitetaan tehdä raskaasti ja siististi ja täydellä liikeradalla. Ja sitä kauttahan se tulee, että niin. Eihän rauhan repiminen tuo mitään muuta kuin jossain vaiheessa aika äkkiä loppuun reeni. No joo, siinä on monta mentaliteettiä. Mä muistan aina sen, kun mä kyykkäsin elämäni ekaa kertaa 200 kiloa ja sitten mä ajattelin, että mä en ikinä kyykkää alle 200. Se oli aivan hirveä mennä, tiedätkö, salille aina, kun sä tiesit, että sä oot koko ajan niin ennätysrauteen kanssa. Niin. No ajan myötä sä sait kolmosen ja sitten sait vitosen. Sitten meni muutama vuosi, mä sain 27. Että, niin kun, että se oli vaan niin kun päätös, että niin kun niin. Sä lähdet tekemään sitä niin kun sillä lailla. Niin kun. Mä muistan aina niitä kertoja, että pelotti mennä, eikö unikaan tullut, kun tiesi, että se on pakko mennä taas. Se aina pelottaa, että se on raskas niin, se oikeasti. Ja näin nukuu. Ja se vaan kun, sehän ei tarkoita, jos kyykkää kahdella saalla, säkin sanoit 27, niin jos joku tekee 40 27, niin yhtä lailla se voi olla jännittävää ja pelottavaksi, se tuntuu. Tavallaan kun se on sulle raskas ja sun, se päähän siinä on se haastaminen, mutta se itse se haastaminen on se just tärkeä, niin sehän se varmasti pitää se homman siinä. Mutta on tuo. Kyllähän sitten eihän kyykyssäkin, jos miettii kyykyn liikkeenä, niin menee niin alas kuin liikkuvuus sammia tulee ylös, niin, ei siinä niinku tarvii mun mielestä edes miettiä sen kummemmin mitä aktiivista liikerataa tai tuntumaa. Kyllä se siellä tuntuu, kun sä kontrolloit se ja kyllä se perille menee. Ja, et se tietyissä liikkeissähän se ei sitä mun mielestä pidä tehdä mitään riitelyaihetta, se tehdään tuntumalla ja puristellaan tai tehdään isolla raavalla, vaan sä kuvailit hyvin, että jos lähdetään tekniikkaan ja lihaksi aktiivista liikerataa parantaa, niin tavoitehan olisi kuitenkin lähteä laajentamaan se liikelaajuus sille äärimmäistä toiseen, niin silleen, että se lihaksella pysyy ja sitten progressio. Mutta monellahan se tekee sen, että jos vaikka sä nyt viparihan hyvä esimerkki, jotkut ei saa olkapäälle, sä lähdet opettelemaan, niin ethän sä voi sanoa, että tee samalla puhtaasti. No se opetellaan, niin kuin tuo hyvä pointti, mutta tavoitehan on nousta. Tavoite sinne. On siellä ja sitten näkee sillä lailla tietenkin on sitten se, että niin kuin, jos ajatellaan sitten sitä biomekaniikkaa ja sitten sitä, kuinka taitava sä oot ja kuinka hyvä sä oot oppimaan uutta. Että urheilijan tärkein tehtävä on niin kuin uuden opettelu ja omaksuminen. Ja siinä on eroja. Toiset on lahjakkaampia ihmisiä kuin toiset. Ja sitten, niin kuin, että jos sanotaan, että niin kuin motorisesti et ole niin lahjakas, se ei ole vielä niin kuin sanottu, että etkö se pärjäisi tässä lajissa. Mutta täytyy niin kuin ymmärtää sitten ne omat rajallisuudet sitten niin kuin siellä. Että mullakin on tämä mun myllyn läpi käynyt tuhansia urheilijoita, ja joita niin tavallaan se kyky toteuttaa sitä oikeanlaista tekemistä on ihan eri. Että jokaisella on eri lähtökohta, niin täytyy ymmärtää se, että niin kuin, joku, joka ei ole motoristi niin lahjakas, niin et sä voi 2-3 vuotta istuttaa sitä siinä niin kuin tekemässä vipareita sivulle niillä 2 kilon käsipainoilla. Ei se homma etene siitä sen kummemmin. Silloin täytyy niin kuin miettiä se, että mikä hälle olisi paras. Ja sitten se voi olla se erilainen, ei niin oikeanlainen tapa tehdä, että sä saa tehot siitä harjoittelusta. Muutenhan se lopettaa sen homman, kun hän ei kehity niin kuin ollenkaan. Niin. Että niin tota, ja sitä kautta lähtien niin etsiä sitä, niin kyllä mullakin on paljon urheilijoita, niin, joilla on rajallinen kyky ottaa vastaan sitä hommaa, niin sitten mä vien sitä eteenpäin sitten sillä lailla, että otetaan se tehon katto ylös. Kyllä. Ja sitten se on erilaista ja urheilija kehittyy niin ja menestyykin sitä kautta hyvin. Ja jos olisi haettu se toinen tie ja niin kuin vaadittu sitä ehdotonta oikein tekemistä. Me oltaisiin vieläkin siinä alkupisteessä, että, niin kuin, että sen ymmärtäminen niin kuin valmentajana, että niin kuin kaikilla on se eri resurssi. Se yksilöllisyys ja sitten se kaikki niin kuin palautumiskapasiteetti ja miten kuormittaa arki ja kaikki. Mutta se on myös semmoinen, että kun se ei toimi silleen, että on ennen kesää 4 viikkoa, että tuu, et hoija mut kuntoon. Niin, mä sanon, että en hoija. ei semmoista ole, ei se tapaa. Et kyllähän se, jos haluat olla vaikka oikeasti, että sä lähet vaikka vähän niin kuin haluat olla kovassa kunnossa, niin kyllähän sä suunnittelet se ensi vuoden kesälle, etkä nyt. Et kyllä nyt tulee jo kiire, jos haluaa lähteä yhtäkkiä pohjaa tekemään. Joo. Onhan se ne yksilölliset erot on isot, mutta kyllähän se nyt lähtökohtaisesti semmoinen perusliikkeisiin pitäisi painottua aina kyykyt ja böot ja soukut ja penkit ja tämmöiset raskaat ja nousujohteisuutta kuolemia liikelaajuuksilla, niin kyllähän se ihan samaa millä tasolla tekee. Että se on vaan niin kuin sillä, että mullakin voi tulla valmennukseen urheilijoita, jotka on jo kilpailleet ja niin kuin paljon, jo jonkin verrankin ja paljonkin. Sitten se suorittaminen on kuitenkin sitten semmoista, että niin kuin
esimerkiksi perusliikkeet ei ole hallussa ollenkaan. Että tavallaan, että vähän kaipaa, että niin kuin on vähän ikävä niitä, tiedätkö, niitä vanhoja punttimonttuja, missä ei niin kuin ollut niitä välineitä ja niitä laitteita oikeasti. Sun piti opetella kyykkäämään, sun piti opetella vetämään, sun piti opetella punnertaan tangolla ja tekemään niitä juttuja. Että kun niin kuin tuntuu, että kun tänä päivänä tulee niin kuin joku valmennukseen, joku jo menestynyt urheilija, niin sitten me joutuu perusliikkeet opettelemaan. Että tavallaan niitä apurattaita ei otettu pois ikinä. Niin. Sillä lailla niin että tuo on tosi hyvä pointti. Niin että se, että olipa se sitten tuolla kehorakennus tai fitnesspuolella laji mikä tahansa, niin ne pitäisi olla niin kuin ne perusasiat kunnossa. Niistä pääsee sitten hyvin helposti niin kuin taas eteenpäin. Mä luulen, että se valinnan paljous kuntosalille meet, niin aloittelijana totta kai sä valikoit kyyhkykoneen levyyn, koska se kyyhkyhän on vaikea. Ei siitä tule. Jos se on tangolla epämukava, niin ei se 200 kiloa niskassa kivaa ole. Että se, että ei se kivemmäksi muutu, joo, mutta se vaan on, että melkein aloittelija mun mielestä olisi hyvä, kun niillä olisi semmoinen simppeli, että siinä olisi räkkiä käsipainot ja niille tehtäisiin ohje. Ja herkästi sitä halutaan, että vähän tahtoo olla selkävikoja, vaikka ei ole selkävikoja, niin ei voi kyykätä tai vetää. En sano, etteikö monella voisi, mutta aika monesti niiden vikojenkin kanssa voidaan jotain lantiosarana variaatio tehdä tai vapaanpainokyykyn variaatio, kun opetellaan ja annetaan se aika silleen, että onko se kyykky niin huono jalkaliike, jos se opetellaan oikein, vai onko se siitä, että sä oot tehnyt sen päin perästään? No joo, tässä on se ajatus jostakin saatu, että niin kuin minusta ei ole, mä en tähän pysty. Ja sitten niin kuin, että tuossa kun on opetellut niin kuin vanhoista mummoista lähtien kaikki kyykkäämään, on ihmeessä, että en mä pystyn tähän. Että kato miten syvää. Niin, että se on vaan niin kuin se, että sitten lähtee tekemään. Että, niin. Että, niin kuin, että se on tietenkin, että miten sä lähdet niin kuin sitä opettaa. Että niin. Niin, se on niistä metodeista kiinni. Että mäkin aina niin kuin opetan ihmiset kyykkää, niin mä opetan sitä menemään ylhäältä alas, vaan mä panen alas ja käsken tulla ylös, niin jokainen tulee sieltä oikein ylös. Mutta ne virheet tulee yleensä siinä vaiheessa, kun lähdetään menemään alas. Että niin ja sitten tuntuu, että ei minusta ole, en mä pysty tähän. Että, niin että paljon on semmoista, että niin kun, ja urheilijoillekin tekee noita juttuja, niin tulee aina sitä kaupankäyntiä, että he voinko mä vaihtaa tämän liikkeen. Että se uuden opettelu ei välttämättä ole niin mielessä, kun mä oon aina tehnyt niin kuin näin. Niin. Mutta se uuden oppiminen kehittää niin saakin niin paljon, että ei sitä kannata jättää niin kuin käyttämättä. Ja jos sä yksipuolistat vaan ja koko ajan, että hei, mulle ei passa tämä ja mulle ei passa tätä, niin sä supistat sitä omaa liikepankkia siellä koko ajan. Ja kohta sulla on vaan ne muutamat liikkeet, mitä pystyt enää tekemään. Kun sun pitäisi koko ajan laajentaa sitä liikepankkia, koska sä pysyt varmimmin ehjänäkin sillä, että sä reinaat mahdollisimman monipuolisesti ja vaihdat sitä kuormaa. Ja sitten se progression rakentaminenkin, että jos sä hakkaat 6 viikkoa pääliikkeenä jotakin, se ei varmasti sieltä tule enää mihinkään. Se on, jos et ole siinä palauttavaa jaksoa pitänyt välissä, niin se on jo siinä 4 viikkoa hyytynyt se progressio. Silloin pitää vaihtaa ne pääliikkeet ja lähteä taas. Se nousevan trendiin reenaaminen kuitenkin kehittää sua kaikkein eniten. Ei se, että sä johdat niin kauan paikalla, että se lähtee alaspäin. Niin, ja sitten kun monesti vaihtaa liikevariaatioita, niin se lähtee, sitten kun sä palaat siihen toiseen, niin se on vahvistunut. Sitten se on taas, joo. No, todennäköisesti sä pääset sitten lähteen siitä, mihin sä viimeksi jäit. Että, niin, että se on sillä lailla niin kuin semmoinen iso juttu, että täytyisi niistä olla niin kuin herkkyyttä ja valmiutta niin kuin vaihtelee liikkeitä. Ja miten sä näet silleen, niin kuin kehorakentajan fysiikassa sen, kun ennen vanhaa se oli kyllä oli se suoritustekniikka, mikä tahansa, mutta se painottui niihin just tosi paljon vapaisiin rautoihin, ja kun ei ollut koneita, ehkä tämmöisiä vipuja, taljavemputtimia, niin näkyykö se fysiikoissa, miten sä huomasit itseäsi, vaikka, niin miltä näyttää sun mielestä, kun on raskaalla perusliikkeellä tehty fysiikkaa ja se, että on koneella, niin minkä sä huomaat ekana erona siinä, jos käytännössä muut muuttujat on samaa? No mulla on tuosta niin montakin tarinaa, että se on sillä Räty Jorma Vainaa, niin kuin sanoi silloin aikoinaan, että kun hän meni jenkkeihin silloin, kun ei Suomessa ollut laitteita juuri ollenkaan ja reinas vapailla ja painoilla koko ajan. Ja sitten kun Jorma voitti maailmanmestaruuden ja se meni sitten jenkkeihin reinaamaan, niin siellä oli niitä laitteita. Niin sanoi, että hän ihastui niihin laitteisiin, että on mahtava hinkata. Niin. Kunnes olit 3 viikkoa hinkannut, huomasit, että mulla lähtee lihaksi. Niin sitten sanoi, että oli pakko palata niihin vapaisiin painoihin. Niin semmoinen paksuus. Joo, että sitten se tunne, se lihaskovuus, se tunne siitä.
siitä, kun sä teet ja suoritat, niin se oli niin erilainen. On se vaan jotenkin, just niin varsinkin varmaan jaloissa ja selässä huomaa selkeästi, kun sä mietit, että sä kyykkäät ja souat ja veät isoilla, niin kyllä mä väittäisin, että samaa mikä reenitausta, niin kun se siistitään se kunto, niin fysiikassa näkyy sen kyllä siinä semmoisessa paksuudessa niin tosi rajusti. Mm. Ja varmaan vielä korostetummin lavalla. Mm. Semmoinen, että jos siellä käännetään takaperin ja sitten kun katsotaan sitä takaketjua, pakaraa, takareita, pitkiä selkälihaksia ja niin kuin paksuutta, niin se on varmaan... Se on niin kuin, harjoittelu on muuttunut niin paljon, että niin kuin sillä, että jos katsoo noita kehorakenteen rakenteita, että ja 90-luvulla niin se symmetria ja se niin tavallaan yhdistettynä sitten se ja siihen lihasken kokoon, niin se oli aika optimi itse asiassa silloin. Kyllä. 90-luvulla, 90-luvun puolessa välissä, kun oli itsekin kilpailu. Ja niin siinä on just se juttu, että niin kuin, kun puhutaan siitä, että pitäisi eristää se lihas ja venata jotain, niin mulla on taas toisinpäin. Mä yritän yhdistää lihakset, koska siitä on kehorakennuksessa kysyä, että ne eri liharyhmät niin kuin sulautuu toisiinsa näin. Ja se kokonaisuus näyttää hyvältä ja symmetriseltä. Ja se on niin kuin se juttu, että tänä päivänä kun hinkataan ja nypytetään aina jotakin yhtä kohtaa, tiedätkö, hyvin eristävästi, niin tavallaan siellä on isot lihakset, mutta ja sitten siinä tavallaan on kaikki kohillaan, mutta joku siinä niin kuin soti, että ne ei niin kuin yhdisty toiseen. Se on vähän semmoista surrealistista taidetta, tiedätkö, että siellä on ne olokapait, siellä on ne rintalihakset, siellä on ne kaikki, mutta joku siinä mättää. No nimenomaan ne eristyneet. Niin. Se tavallaan se, niin kuin, meinaat saa just, että tavallaan tulee semmoinen flow tavallaan fysiikkaa, että se... Joo, semmoinen niin kuin, että se, tavallaan se katsotaan, että se on semmoista lihasmöykkyä siellä, johonka ei niin kuin, että se tavallaan se esteettisyys katoaa sieltä niin kuin sillä lailla, että onko se niin reenityylissäkin sitten jokseenkin? Kyllä kun tolleen tullut mietittyä, ja sitten miettii just, niin, että kun nykyään paljon mennään siihen eristämään, ehkä pro-puolellakin kohdistetaan hirveästi. Joo. Ja kyllähän en sano, siis monihan tekee tosi raskasta semmoista täysillä liikkeellä, perusliikkeitä. Mutta kyllä tuo voi olla aika hyvä pointti silleen, kun miettii, että sä lähdet eristämään ja poissulkea paikkoja, kun pitäisi kuitenkin lihaksesta toimia kokonaisuutena, ketjuuna tavallaan. Joo. Lähä heikkouksia voi eristää, jos sulla on oikeasti kovaa fysiikkaa. Tarviiko sitä tehdä niin paljon sitten ihan? Että kyllä se sillä lailla, että niin kuin tietenkin se on sitten haaste sillä lailla, että niin mutta että kun sä reenat niitä olokapaita siellä, kun sä mietit, että miten se ylärinta saa yhdistettyä siihen olokapäähän sillä lailla, että se ylätorso näyttää mahdollisimman hyvältä. Jos siellä on niinku erillinen rinta ja erilliset pallot siellä ja siellä on sitten ne saumakohat sillä lailla, niinku, että se yhdistyy tosi huonosti, niin se ei vaan niinku näytä hyvältä. Niin. Että kyllä mä uskon, että siinä niinku reenitavassa ja siinä reenisysteemissä sillä on niinku eroa. Että totta kai, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, että niinku kulttuuri, ajan henki. Pakarakin on hyvä esimerkki ainakin. Me kaikilla lailla vältettiin sitä pakaraa, niin kun mietittiin, että miten me saadaan sitä kuormaa pakaralta pois. Niin. Ja niin kun, että se ei niin kun sieltä niin kun kasvaisi. Ja nyt meet kehiskisoon, jos sulla ei ole hyvä pakara siellä ja iso pakara, sä et pärjää siellä. Että tavallaan pakarastakin on tullut tässä niin kun semmoinen 2000-luvun semmoinen miin liharyhmä, mikä on niin kun tärkeä liharyhmä. Niin, ja sitten se on tullut kehorakennuksenkin, että tavallaan se kulttuuri muuttuu, niin se muuttaa myös aina lajia. Kyllä. Ja, niin ja nyt silläkin lailla niin kehorakenne näyttää erinäköiseltä. Mutta kyllähän silloin sunkin aikaan, kun se on ollut niin rajua se kyykyt ja veot ja nämä kun on veetty, niin se kankkuhan on väkisin. Niin kuin, onhan se sieltä tullut, joo. Tämä on niin osumaa ja paksuutta kyllä siitä, että ei sitä paljon tarvitse lantion nostella tai potkia taljassa enää. Kun... No ei kyllä semmoista, ei ole kyllä semmoista tehty. Mutta sen tota näkee kyllä myös, ja mun mielestä ainakin semmoinen ihan miehellä ja naisella niin vahvan näköinen takaketju on aina niin kuin nimenomaan vyötäröstä alaa ja kertoo, että siihen panostetaan vetoihin ja kyykkyihin. Kyllä. Että se on semmoinen, jotenkin kertoo siitä reenityylistä paljon. Miltä se näyttää? Minkälainen se reenityyli sulla oli? Miten sulla jalostui ja mihin se niin kuin meni, että sä saat parhaan? Niin
No mähän tein ensin niin kuin silloin eka vuodet sillä lailla, kun kilpailin, niin, ja mä ajattelin, niin kuin, tykkäsin ja nautin sitä reenaamista, oli valtavia ne mun reenimäärät. Peresarjoja, mä saatan reenata joku, jotakin yhtä liharyhmää, joku 24 työsarjaa. Se oli aivan valtavia ne reenit, siis aivan järjettömän valtavia. Mutta siis jälkeenpäin ajateltuna, niin kuin, että kun noustiin niin kuin tyveestä puuhun, niin siinä alkuvaiheessa sen määrän tekeminen, niin jälkeenpäin ajatella, niin kun mä ajattelin sitä, kun pitäisi pystyä ajatella sitä oikeastaan sitä, että milloin mä oon huipulla, että nyt kun mä tästä aloitan, niin 10 vuoden päästä mä oon huipulla, niin ehkä mä siinä alkuvaiheessa just tein niitä oikeita asioita, että mä tein sitä määrää. Niin se palaveli sitä kokonaisuutta niin myöhempää ajattelua varten niin hyvin, että siinä hiusverisuoristo kehittyi hyvin ja lihaskestävyys niin kuin parani niin kuin tosi paljon ja se, miten se roppa kesti sitä harjoittelua. Ja niin, semmoinen kuormituksen. Joo, ja sitten, niin kuin, sitten tiellä reenimäärällä totta kai rasvat pysyivät alhaalla ja oli koko ajan semmoinen sporttinen ja urheilullinen, että siinä mielessä. Ja sitten mä tajusin semmoisen asian, että mitä enemmän mulle tulee lihasta, niin sen enemmän mun pitää koko ajan vähentää reeniä. Että tajusin, että kun ei ole se yksi sydän ja kun lihas kasvaa, niin sitten lihas koko kasvaa. Siellä on kuitenkin se yksi kone, joka sitä happea ja energiaa sinne työntää ja sillä on rajallinen kapasiteetti. Niin ymmärsin sen, että jos mä haluan kehittyä, niin mitä isommaksi mä tulen, sen enemmän mä vähennän sitä harjoittelua. Niin, että intensiteettiä ja sitten volyymia pois. Joo, volyymia pois koko ajan. Joo. Että sillä lailla, että silloin kun mä olin 80, niin moni sanoi, että nyt ei yhtään enää tuohon niin lisää. Lihasta. Joo. Ja sitten kun mä voitin raskaan, niin sitten kaikki sanoi, että ei tohon yhtään enää. Niin kuin, vähän vielä. Niin, ja sitten kun mä kuitenkin otin siihenkin vielä niin kympi, niin että kun, niin kuin mä sanoin siinä alussa, että se idea on niin kuin kehorkunsa tehdä lihaksi. Niin. Mä muistan silloinkin, kun mä voitin 80 ja sitten kun mä olin siellä omassa korkeakoulussa 3 vuotta, opettelin sitä hommaa ja menin sitten ja voitin raskaan, niin ne mun kisakaverit oli edelleen siellä 80. Niin. Että siinä niinku tavallaan niinku ite niinku yhtäkkiä huomasi, että ei saakeli, että mulla on ihan eri ukot täällä nyt. Niin. Ketä vastaan mä kilpailen, että ne mun entiset kaverit on siellä vieläkin siellä 80. Niin. Että niinku, että kun mäkin menin silloin 90 kilpailen 80 jälkeen, niin mä eka kerralla niinku olin 700 grammaa yli 80 kiloa. Niin. Että, mutta kun mä en halunnut mennä sinne 80. No okei, mä olisin voinut voittaa sen suht helposti vieläkin sitten ne 2 seuraavaa vuotta, mutta kun en mä halunnut mennä sinne, kun mä olin voittanut sen jo. Niin. Että, seuraavaa sitten. Sitten kun mä voitin raskaan silloin, mä muistan aina kun voitin raskaan ja sen overallin silloin, niin silloin 95, niin Puuki lähetti mulle kortin. Lähti mulle kortin, siellä oli Schwarzeneggerin kuvaa ja siellä takana luki, että rupea heti ammattilaiseksi, en halua koskaan kilpailla sinua vastaan. Se oli niin kuin, joo, se oli hyvä kannustaja niin kuin joo. Siinä mielessä. Mites kun miettii sitä, kun sä oot lähtenyt jalostaa niin kuin tuohon reenityyliin palatakseen silleen, että niin millä sulla lähti niin kuin parhaiten sitä pihviä tulee? Minkä tyyppisiä sulla, jos mietitään sitä reenikieltoa, vaikka millä varmaan olet suht vakiona kanssa pitänyt se, kun se on lähtenyt rullaan. Joo. Miten sä reenasit? No kyllähän mä 7 ensimmäistä vuotta reenasin niin kuin 3 kierrolla koko ajan, koska mä tiesin, että mun pitää saada lihasmassaa koko ajan. Mä olin pieni ja siro silleesti, että mä tiesin, että se rakennepuoli ja kaikki semmoinen on kunnossa. Ihan ja kapeat nivelet ja niin. Joo, että sillä lailla, että työntävät ja jalat keskelle ja sitten vetävät. Joo. Ja sillä mä hinkkasin 7 ekaa vuotta. Sitten mä huomasin, että nyt sitä lihasmassaa niin on, mutta nyt mä tarvin niin keskittyä myös niihin pieniin liharyhmiin. Mun pitää saada olkapäät, ojentajat, hauikset, pohkeet kuntoon. Ja niin sitten mä vaihdoin sen 4-jakoiseksi. Okay. Ja, niin mä kokkelin 5-jakosta sillä lailla, että mä tein takareijät, etureijät eriksi. Mutta mulle kävi siinä vaiheessa sillä lailla, että mä huomasin, että mä en palaudu, ne jalat ei palaudu ikinä. Niin, no aina, niin kuin, kun kuitenkin vaikka sä otat etujotakarit erikseen, niin aina se vastavaikuttaja toimii siellä ja hoitaa sitä omaa tehtävää koko ajan. Ja niin kuin sitten, niin kuin se, ja, mutta sitten kun ne siirsi takaisin sitten aina sinne, sitten ne teki yhdellä kertaa, niin jäi loppukierto aikaa palautua, niin se toimi mulla niin kuin kaikkein parhaiten.
minkä tyyppinen jalkareeni, sehän just mitä puhuttiin, mm-hmm. tuossa vähän palataan noihin joo. normiin, mutta minkä tyyppinen sun jalkareeni oli vaikka silloin, kun sä varmaan matalat volyymiin justiin? Joo, että mä saatoin niinku tehdä sillä lailla, että niin tota, mä tein kyykyt, haki ja pressi, voi olla sillä, että mä tein kaksi sarjaa, tunnille semmoista kymppijumppaa. Joo. Kun jumppaa tein niinku kaikkia kaksi. Joo. Koska mä en niinku halunnut taas sillä, mulla oli semmoinen raja, että mä en halua, että sarja määrissä per sarja. Jos sä teet vaikka ykkös-kakkosliikettä, teet paljon sarjoja, niin se syö jo sitten sitä kolmos-nelosliikettä pois jo niin paljon, että loppureinistä tehot on aivan olemattoman. Kyllä. Että nyt kun sulla on alusta asti ne sarjamäärät niin tosi maltillisia, niin sulla on tehot vielä myös siellä viimeisessä liikkeessäkin. Kyllä. Silloin niin se harjoitusteho niin kuin, ja se vaikuttavuus niin on aina eri tasolla. Että aina ajattelet, että yli 7% tehoa ei saa tippua. Jos se tippuu enemmän, niin semmoista sarjaa ei tehdä. Niin. Että kun mun aina ajatus sillä, että mä en mene kehittää lihasta enkä väsyttää lihasta. Tuo on itse asiassa tosi hyvä pointti, mitä monestihan sit kun tuntuu, että kierrätetään salin läpi reenissä, niin sehän... Joo, sehän ei ole, siinä ei kauhean kummonen PT tarvi olla, kun sä väsytät ihmisen. Asia. Joo, että niin kuin se on sillä, mutta kehittikö se? Tuo on todella hyvä pointti, tämä välihalla just sanoo, että mitä aika monesti ehkä niin kuin tulee ilmi niin kuin ketkä on myös kilpailut, niin siinä on joku kulttuuri, että varsinkin aloittelijalla, että se on hyvä, kun sulla on hirveät ne domsit ja ihan sairaan kipeänä ja sä et pääse rappuja alas tai ylös reenin jälkeen, niin mitä sä opit siitä, jos sut tuhotaan siellä? Ohjataan, niin sä koetat, ainakin järjen mukaan se pitäisi koittaa opettaa ja sitten se voisi siirtää käytäntöön omaan tekemiseen, kyllä, eikä niin kuin mennä sinne, että mä tapaan tälle. Joo, tuolla kun PT:ssä katsoi niin kuin sitten somessa, että olipa kova PT, että kuolin sinne. Että se ei vaan niin kuin minkäänlaista taitoa saa ihmistä 10 minuutissa niin kuin tajuttomaksi, jos haluaa. Että ei se kerro siitä, että hei, nyt tuli hyvä PT. Ja muuta kuin hyppii kehon parilla tuossa. Sillä lailla PT saa monta asiakasta päivän aikana hoidettua. Mutta se on eri asia opettaa silleen, että sit siitä tulee se aha-elämys, niin se on palkitseva, että sitten tulee, että hei vitsi, videoit, katsoppa miten hyvin kyykkyy. Niinpä. Sitten tuli hyvä meni itsellekin. Joo, kyllä. Mutta tolleen kun reenasi, niin, eli se perustui siihen kyykkyprassihokkaan. Joo, mä tein, saat olla, että mä tein, niin kuin, tein kaksi sarjaa niitä. Sitten mä tein eristävät siihen päälle. Ja riippuen siitä, jos polvet osoitti sitä ärtymystä siellä, niin saatoin silloin tehdä eristävät ensin. Joo. Ja, niin tota, ja se auttoi sitten tekemään nuo isot liikkeetkin sitten. Niin vähän verran. Ja sillä lailla. Ja sitten tein siihen ojentajat ja suorialojen veon takareisille. Ja ihan niin kuin perussimppeli homma. Ja siinä pysyy, kun se toimi pääosin. Niin, että sillä. Mutta mä tein aina sen, että mulla oli 6 viikon jakso ja mä vaihdan aina liikkeet. Joo. Sillä, että sulla pitää olla, joka ikisellä liharyhmällä sulla pitää olla 2 kuningasliikettä. Semmoisia, jotka on ihan päällikköjuttuja. Ja kun sä toisen ajettua ylös, ja niin sitten sä vaihdat sen ennen kuin se lähtee tulemaan alas. Ja taas ajat sen sitä toista ja taas vaihdat. Se on niin aika idiotti varma. Mikä sulla oli, mitkä sulla oli? Kyykky tietysti jaloin. No kyykky oli semmoinen hyvä ja no kyykky oli niinku hyvä, pressit hyviä. Hakki hyvä. Se mun polvi tietenkin se vähän niinku hakin kanssa vähän teetti mulle, että mä tein sen. Joo, mä tein tosi hitaasti sitä, että sillä lailla, mutta sitten kaikki muutkin variaatiot sillä lailla niinku Smithissä kyykyt. Vaikka niin kuin en hirveästi tykännyt sitten isolla kuormalla kyykätä sitä Smithiä, se löi kauhean keskivartalon paineet. Se pakotettu liikerata niin sillä lailla, että sillä lailla, ja muutaman kerran siinä aina niin kuin rapsahtelikin se reisi sitten. Niin, sitten vähän niin, että se ei ole niin luonnollinen se liikerata, kun se on vapaalla painolla. Nyt ainakin itseä kiinnostaa kaikkein eniten se, että millä rauhoilla sä teet, sä mietit, niin mitkä sulla oli parhaita settejä siinä kyykyssä, vaikka lyhyemmissä? No mä tein niin kuin syvää kyykkyä ihan pohjasta, tanko ylhäällä, syvää pystykyykkyä, pystyin tekemään sen 285 jonkun 7. Se on kyllä tosi kova, paljon sä oot painanut siinä. Mitähän mä oon painanut kuule semmoisen silloin semmoisella kuormilla, kun ne parhaat, että itse asiassa sitten kun oli raskaampi, kun mä olin painaa sitä 105 harjoituskaudella, en mä jaksanut kyllä. Niin, että se oli varmaan silloin oltiin siellä jossakin
12 kilon paino. No on tosi kovia. Oletko sä tehnyt jonkun kantakoron kanssa vai miten sä joo, teet sen? Mä tein niin kyykkykengillä sillä, että mulla kantaa, että joo, koska selän pystyä asennotoa niin kuin pystynyt pitämään siellä, jos sulla ei ollut kantaa. Eihän sulla ole mitään videoita tallessa noista. No mulla ei oikeastaan ole, että ainoastaan sillä, että kun salikisoissa on ollut, esimerkiksi se 2017 200 on videolla. Kun... Olisiko sulla? No se on, jos mä löydän sen mä mietin, jostakin. Tehdään se silleen, on VHS-kasettina että... jossakin. Mutta niin, miten se saa siirrettyä silleen, että niin VHS-sista, eli et sä kännykällä kuvaa jotain. Ja samaten on niinkö... Samaten on siinä samassa kisassa, mä teen sotilaspenkkiällä 140-23. Ja niin kuin Virtasen Janne oli silloin maailman vahvin mies, taisi olla silloin, jos katsoi niitä videoita, niin Jannekin sanoi, että ei kukaan tee noita. Mm-hmm. Mutta ei se ollut mulle, mä edes tiennyt. Mä sitten omalla salilla reenailin ja himppailin menemään. Että ei se ollut niin kuin mut se on pitänyt nöyränä, sä oot keskittynyt niin siihen. Joku vanha asiakas sanoi silloin mulle, että kun mä tein jotakin kahdella saalla jotakin sotilaspenkkiä jonkun kasin, niin sano, että se oli silloin ihan tavallista, ei hän kukaan kiinnittänyt mitään huomiota. Sano, että nyt vaan hän alkoi ajattelemaan, että ei saakeli, että mitä hän silloin niin kuin näki. No ei tommosia täytyy sanoa, että niin kuin nykypäivänä ei kyllä vaikka isojakin ukkoja, niin ei salilla niin kuin semmoisia, että sarjaa tehdään pitkään, niin kahdella saalla niin kovin usein näin. Harvoin. Jyväskylän päässä en ainakaan tosi harvoin, että oikeasti tehdään 10-10. Niin. Valorintellä oli muutama semmoinen, ketkä oli aikanaan vahvoja. En tiedä, muistatko Kaikkosekin ja se Retsi tuttu oli. Nimi, oli tosi kovia penkkoja ja vetää leukoja se Retsi. Joo. Mutta kyllä sillä niin sitten sitä lihastakin tuli sillä lailla. Ja kun, niin kuin sanoin, että teknisesti puhtaasti ja sotilaspenkkinä kaikki penkit tein aina. Koska niin, mulla silloin alkuvaiheessa jossakin pikkusen ilmoitteli ja se rapsautteli. Niin kuin. Ja penkissä? Joo, niin sitten mä ajattelin, että jos mä haluan pitää tuon rinnan ehjänä, niin ja kun nämä kilot on tämmöisiä, se voimataso oli, niin sitten suosilla nostin jalat ilmaan. Joskus sitten kävi viihdemielessä jossakin ostareilla ja muulla niitä penkkikisoja, niin sitten oli aivan niin kuin pallo hukassa, kun piti laittaa säännön mukaan tennerit lattiaan. Ne ei osannutkaan. No se oli ihan vähän eri työntökulma, että mikä. Monesti se eka nosto niin tuli kuin kivi alas, että ennen kuin sitten tajus, että pitää ihan eri suuntaankin liikuttaa tätä tankoa. On. Mites noissa hakeissa ja rässeissä? Sä sanoit, että 27 kahdella sä alatte takakyvyssä ja 7, 285. Ennen piettiin paljon niitä salikisoja. Niin oli. Ne oli niinku tosi kovia ja niinku, mäkin omalla salilla Rovaniemellä piin, niin oli monta kaveria ympäri Suomea, jotka reinas vaan sinne koko vuoden. Niin oli. Ja niin ne oli isoja tapahtumia. Lapin kanssa kirjoitti oli mukana siellä ja se oli niinku, se oli aikamoista urheilua. Siellä hurjia nostajia, oikeasti niinku semmoisia kunnon karjuja tuli. Kyllä. Ei ollut pikkujoulu pienet kisat, vaan sinne. Niin. Oikeasti niinku ihan kyllä. Tosissaan kisassakin. Joo. Ne oli kyllä hauskoja, ihan semmoinen viihdyttäviäkin sitten. Oli. Kyllä ne oli isoja niinku tapahtumia ja ihmiset tykkäsivät seurata niitä sitten sillä lailla, että kyllä se sillä lailla oli eri aikaa. Minkälaisia rautoja sä oot hakissa ottanut ja prässeissä sarjoissa, muistatko? Mä tuon polven takia hakissa en ottanut koskaan jotakin 240, mutta että nehän niinkö hakit on niin erilaisia. No, eli niitä voi oikein verrata niinku mihinkään ja prässit. Et toisella prässillä sä teet tonnilla ja niinku toisella prässillä kahdella saalla. Että niinku, se on kyllä totta, niin, ja sitten kun sä pääset syvälle, niin sitä niin, lähtee 100 kiloa ja 10 senttiä. Joo, se on totta. Miten suorijalo? Minkälaisia rautoja siitä? No suurella mavea mä oon tehnyt, mitähän mulla on tehnyt. Mä sitä 240 tein sitä, no 240. Okei, teit sä lattiasta vai telineestä? Niin? No silloin tehtiin nilikoista veettiä aina korokkeilta. Niin, menit sä niin. Penkkipunnerus päälle. Joo, mäkin tein noin. Joo, eihän sitä ennen ajateltukaan, että sitä pitää rajoittaa. Mutta tässä on yksi esimerkki silleen, että kun lähdetään rajoittamaan jotakin, niin jossakin vaiheessa liike rajoittuu. Että niin kun, ja sitten se ei kestä, kun se menee. Sitten se ei kestä, jos se menee se yli, niin sitten rasahtaa jostakin. Veit sä varpaista saakka päkien päältä niin kuin 2-4. Ja nilikoista, niin. Se on kyllä saatana. Kun joo, ne oli niin kuin sitten. Ja sitten niin kuin, joo, no nyt kun ajatellaan, niin silloinkin ajattelin, että penkin päältä veettiin. Penkin päältä. Mä muistan taas nuorena, kun tehtiin, että mentiin penkiltä ja sitten siitä vaan niin kuin tuohon
tavallaan niin kuin tänne venytti. Joo, kyllä. Ja se tuntui hyvältä siinä. Mutta kyllähän monen kohdalla on vaikka suorajalonveto, jos sä laitat lattiastakin ohjeeseen, niin ei pysty vetämään suorajalonlattiasta. Niin. Ja sitten siinä pelätään liikaa sitä, että selkä, mutta eihän se vaarallista, jos sun selkä on vähän niin kuin joustaa siinä. Ei, kyllä. Mutta tosi monestihan se on semmoinen vähän niin kuin romanialaisen ja semmoinen, että se jätetään niin 30 senttiä lyhyeksi, kun jaksaa isolla. Joo, kyllä. Mitkä ne rauhat sulla olisi ollut siinä? Niin, se on totta. Mutta takaketju on varmaan näytti sen mukaan, kun sieltä saakka pitkästä venytyksestä vetiin. Joo. Eikä käynyt selälle mitään ikinä siitä. Ei, mulla on semmoinen, kun muuta on leikattua 24 kertaa. Joo. Että niin kuin, joka paikka on, niin kuin, mutta ei, selässä ei ollut ikinä mitään. Okei. Että se on sillä. Ja niin ja niin kuin, joka paikka on vähän niin kuin ronkittu, kädet on leikattu 5 kertaa ja, niin ja molemmat hauikset ja ojentajat 3. Onko se revennyt? Häh? Onko revennyt vaan? No joo, sitten toinen irtos kokonaan ja sitten toinen oli jo näin vaan muutamalla säikillä kiinni ojentajat. Että se, kun mäkin tein sitä sitten se, että kun tavallaan mikä on raskas, että okei, mäkin pystyn tekemään pitkää sarjaa jotenkin ranskalaista tuosta otalta saalla 20. Niin onhan se niin älytön kuorma tuonne, tuonne kiintyskohta. Että sitten kun se lihas oli vahva, niin lihas tuli jossakin vaiheessa niin vahvaksi, että se alkoi reppi itseään irti kiinnikkeistä. Että se supistus oli niin raju, että niin, se alkoi repimään itseään. Että, niin, että kyllä mä niin kuin, mutta kyllä mä sain siihen selityksen sitten, kun, että tulikora Ilkka leikkasi mua siinä jossakin vaiheessa. Niin, ja se sanoo mulle, että tiedätkö Jippa, että niin sulla on niin heikko sidekudosaines, että jos olisit entisessä Itä-Saksassa niin kuin haaveilu-urheilusta, niin sut olisi siirretty musiikkihommiin, että niin ei noilla niin vermeillä niin niin urheilumaan kannattaa ruveta, että se roppa ei kestä. Mutta sanotaan, että vaikka mä tein niin raskalla rauhalla ja muuten, niin mutta mä tein niin siisisti ja puhtaasti. Ja negatiiviset, eksentriset, aivan äärettömän hitaasti. Ikinä, vaikka mä tein sitä raskasta kyykkyä tai raskasta penkkiä, niin mulla se eksentrinen työ oli niin hidas, että se oli aina lihaksen varassa se kuorma. Se ei ollut koskaan nivelen varassa. Että niin, niin, ei niin kuin retkäytymistä. Niin, että, niin kuin se, että sillä se kesti niin, niin pitkään. Ja niin sanoin se Ilkka sitäkin, että sulla on niin kuin lihaskalavat niin, niin ohut ja kirjat, että on kuin porolla. Että, niin, että sillä lailla, mutta niin kyllä ne sen kesti ne 10 kilpailuvuotta. Oliko sulla sit tavallaan se iso syy, että se kilpaileminen loppui, että rupesi sitten... Se oli se viimeinen puhelu sen kolmannen ojentajaleikkauksen jälkeen, että jipä, että ei susta ole enää tähän kisaan. Eikö se kestänyt punnertaa sitten? Joo, sitä ei saanut. Ja sitten kun silloin tehtiin avoleikkauksia, niin se hermotus oli jo niin, niin heikentynyt siellä, että niin, ei nyt totellut ne ojentajat enää samalla kuin aikaisemmin. Mutta tuossa on myös se tavallaan sitä vähän, että loukkaantumista rupeaa tulemaan sitten, kun vie äärimmäisyyksiä fysiikkaa, treenataan tosi rajusti ja raskasti. Niin kyllähän se on kovaa, mutta sitten se jossain vaiheessa vaan, en mä tiedä onko ketään semmoista, kellä se ei rupea antaa periksi joskus. No joo, että se on sillä, että sulla on se tietty aika ja sitten sun pitää käyttää se. Niin. Että kyllä meidänkin lajissa on sillä lailla, että se on se 10-12 vuotta ja se on siinä. Ja se, ja ne kisavuodet, ja sun pitää niinku miettiä, että miten sä ne käytät. Mikä on se sun tavoite, mihin sä haluat mennä. Ja, niin. Ja sitten sä niinku teet niitä asioita, millä sä koet niihin sinne pääsemässä. Sitten jos on niinku tällainen, että on niinku geneettinen perima on tämmöinen, että oot vähän huonoista palikoista tehty, niin eihän se tuommoista niinku loputtomaan kestä. Että mullakin on, mä olisin pysynyt jollakin tasolla reenaamaan, että mun viimeinen kisa Helsingin GP97 oli semmoinen, mä ootin vaan leikkausta, mutta kun mua markkinoitiin sillä kisalla ja muuten, niin mä en halunnut pettää kisan järjestäjiä olla menemättä niin silloin sinne kisaan, että mä olin koko ajan ootin vaan sitä, että mä pääsen parsiin paikat. Mulla oli kutsu jo sitten seuraavan vuoden Ironmanin kisaan ja mulla oli kaikki suunnitelmat sillä, että mä saan vaan paikat kuntoon. Mutta ne ei vaan tullut kuntoon, että mä jouin siihen leikkauskierteeseen. Se jäi harvittaa sitten varmaan. No joo, että tavallaan, että kun se pro-kortti tuli ja niin kuin, sitten sä pääsit sinne, mihin sä olit aina niin kuin haaveillut, niin sitten se niin kuin loppui siihen. Mä en päässyt niin kuin näyttämään sitä, että mihin mä olisin niin kuin pystynyt.
Niin, että se paras terä niin kuin vähän lähti sitten lipuun siitä. No joo, ja sitten se ensimmäinen Ironman, niin kun mun ammattilaisdebyytti niin kuin sillä lailla, niin se oli niin huikea vuosi, kaikki meni niin nappiin, kolla ja voi. Ja sitten kun ajatellaan, sitten, että, mitä, että sitten mä menen sinne niin kuin viikkoa ennen ja valmistaudun siellä ja reenaan muiden kiertoa jätkien kanssa ja hirmu meininkiä. Ja kaikki odotti niin paljon ja sitten ollaan kisaviikon torstassa ja mun tulirakossa. Niin, olisiko se siinä ollut niin kuin tosi kovaa kuntoa sitten? No siinä oli niin kova kunto silloin, että silloin oltaisiin pärjätty. Joo, se on silloin, että silloin kun mä siinä Dilletin kanssa reenasin sen loppuviikon sillä lailla, niin kyllä niin kuin kaikki tajusivat, että niin, mä tuun korkealle silloin. Siellä. Ja sitten varmaan kyllä kyrsi. Joo, se oli hyvä, että tuli niin kuin tietoa, että mitä tarkoittaa Scarlet Fever. Rupesiko sulla tulla jotain oireita sitten? Sait sä niinku sieltä? Miten se saa sitten? No mä sain just sen tartunnan niinku ennen kuin mä lähdin sinne reissuun mun lapsen leikkikaverilta. Ja sen tartunnan. Ja sitten kun mä olin siellä, oli se tietty itämisaika ja sitten mä olin siellä Jenkeissä. Se oli vähän, kun sä teet puolitoista vuotta niinku töitä niinku yhden päivän eteen ja sitten niinku semmonen. Niin... Mietit tuo niinku tuuri just tommosessa, että, kun sä niinku, että ei voinut tulla kisan jälkeen. Eikö meidän laji niinku karu? Että, niin. Että sulla voi olla se one night lifetime kisa ja sitten, niin kuin, sitten joku toinen laji, niin hei, ensi viikolla on taas peli. Että niin kuin, ei se mitään. Ei se mitään, että se on sillä lailla, mutta tuossa niin kuin meni niin kuin sillä lailla. Ja se, mä olin tosi onnellinen siitä kutsusta sitten seuraavalle vuodelle sinne, mutta sitten tuli ne ojentajaleikkaukset ja se meni. Mikä siinä meni? Se vaan ei tullut niin kuivaksi se kuntola vaan, se rupesi vai? Tuossa, no jälkeenpäin, jos mä ajattelin, niin olisin voinut tehdä asioita toisin, mutta sulla oli se kaava, millä sä olit aina onnistunut. Oliko sulla kovaa kuuma? Sä koitit vettää sillä tavalla, 40 asteen kuuma, että munhan tuntui se lavaa sillä että se niinku aaltoili. Kun se oli, se mutta on ja sitten kilpailulääkäri sanoi mulle, että sä saa mennä lavalle, niin mä sanoin, että mä oon tullut napapiirille tänne, että mä en niin ihan varmasti mene. Mä oon katsomassa. että niin se oli sillä lailla. Ja kuitenkin olin sitten iltakisassa vielä mukana, että olin kuitenkin siellä 15. Mutta se, niin kuin, siinä oli kuitenkin se, että, niin että mä näin niin sitten siellä, että niin tässä on kaikki chanssit ja mahikset. Ja se oli niin hieno tunne olla se yhteisöllisyys, mikä oli siellä porukassa ja tehdä sitä hommaa. Hommaa ja sitten sillä lailla, niin siitä sitten se tavallaan sitten se pettymys, mikä siinä oli, mutta kun eihän sille mitään voinut, että se on sillä lailla. Mutta jälkeenpäin, jos mä olin ajatellut, mitä mä olisin tehnyt, niin mä olisin ollut syömättä ja vetänyt vaan nesteitä kovasti ja koittanut pitää sitä kuumetta aitoissa. Ja ehkä silloin tässä tankkaaminen oli pahinta, mitä se lähti tekemään. Eihän se kato, mikään ei imeytynyt, kaikki jäi niin kuin pakkiin. Se on sillä lailla. Ja sitten kun niin itse on kuitenkin sillä lailla rakenteellisesti ollut aina hyvä, että se on ollut sillä lailla, että vaikka on niin tämmöinen pieni ja raskaan sarjan kaveri, niin on silti pystynyt pitämään hyvän rakenteen. Niin siellä niin keskiroppa oli aivan niin järkyttävää, koska se oli tankannut ja kaikki oli siellä. Kaikki oli siellä. Mikään ei niin lähtenyt liikkeelle niin mihinkään. Että jälkiviisan olisi ajatellut, niin olisi ollut vaan pelkillä nesteillä. Onko sulla kuvia muuta siltä varmasti jo siitä kisaa edeltäviltä ajalta siitä niin tallessa? Jos... Joo, on mulla varmaan. Mä voin tähän heittää vaikka, niin näytetään vähän, tietysti varmaan jos näytetään, voi näyttää sitä kisakuntoa, mutta kyllä. Se missä se tavallaan, mitä se olisi niin pitänyt näyttää. Niin kyllä, koska kyllä. Tuohan mun mielestä siitä ilkeä laji, että sitten jos sanotaan, että lehestä en edes muista sitä silloin, mutta varmaan itsellekin tullut. En tiedä, onko kyllä siihen aikaan tullut noita lehtiä, mutta silläkin ihmisten katsoo silleen, että no, tältä näytti kunto. Mm. Ja sitten tavallaan, kun siinä ei välttämättä kerrota kuin sijoitus, niin sitten silleen, että no, et ei ole tehnyt hyvin töitä. Joo. Mutta tavallaan, jos se on tuommoista, niin se on hyvä avata. On sillä lailla, koska sitten kun loppupelissä se oli ainoa kisa missä kävi niin kuin noin. Mm. Että niin kuin sillä, mutta ei siinä ollut kerta kaikkiaan niin kuin mitään tehtävissä. Että niin paskareissu. Tuli pahan käytyä. Mutta sillä lailla, joo. Mutta oli se hyvä siitä. Ja käytiin siitä sitten, samalla reissulla käytiin se Arnold Classic katsomassa. Joo. Ja se oli hienoa aikaa sillä. Minkä näköisiä on nuo kovimmat dilletit? Ja no, se on varmaan hurjan kuin tuonne liveenä. Mutta... No joo, ei ne oikeastaan ole.
Mutta sehän se on optinen harha, mikä se on siinä. Ihan siinä, missä niin kuin massa on. No kyllähän sulla se paksuus oli siis todella kova. Joo, että ei siellä niin kuin sillä lailla tarvinnut olla niin kuin mitään. Että itse asiassa loppujen lopuksi Lee Pricen kanssa oltiin sinä vuonna niin, ja sillä kiertoilla me oltiin, niin kuin me oltiin niin kuin suhteessa pituus ja paino me oltiin isoina koko. Sehän oli tosi raju oikeuden. Se moni siitäkin. Se on varmaan niin, se, on, se ei ole hirveän iso. Niin, se on niin pieni. Se on sama se paksuus. Joo, joo, joo. No. Se on niin illuusio kyllä jotkut, että... Ei ihmiset niinku tajua niinku sitten sitä, että tavallaan, ettäkö, tavallaan on iso sillä lavalla, mutta no sitten ei se livenä oikeastaan... Niinku... Niin vaikka 100 kiloa kireenä, niin sä oot tavallaan, niinku, jos sä mietit, sä näytät sehän lavalla, on hirveä kunto. Sä näytät lavalla isolta ja niin, kovalta, mutta tässä ehkä... Et, ihan normaali. No mä muistan silloin Helsingin GP, kun mentiin, me käveltiin Peräkanaan hotellin aamupalalle ton Kolemanin kanssa. Kolemani käveli mun eelle ja mä kävelin perässä ja silloin oli se vanha kolispusero, mikä siinä roikku, niin se, ei siellä sormia näkynyt, kun hihansuut roikku siellä, siellä ja ne pullohartiat niin kuin, siinä, niin sitten itse ajattelin mielestä, että tässä ollaan kehorakennuskisoihin menossa ja näytettiin koripalloja. Niin, että on se, Kolemani on kyllä iso, niin kuin, sit, kun se rupesi oikeasti kasvaa. Joo, siis se on... joo. Silloin viime vuonna nähtiin messuilla sinne Dubaisesta. Se on kyllä niin kuin siis se on varmaan 120-130 kiloa vieläkin, vaikka se vetää niin rollaattorin kanssa. Niin. Se on semmoinen, ja yksi mikä on oikein, niin kuin älyttömän iso luustorakenne, jota on Kai Greeni. Joo. Siis se on todella, siis se kämmenkin on semmoinen, niin kuin, ja pää on semmoinen niin hirveä niin keilapan. Se on tosi iso, oletko nähnyt sitä paikan päälle? En ole nähnyt. Se on tosi niin kuin luustorakenteelta todella rajuun koko ajan. Se on jännä toi, niin kuin, että mitä se on, että miten erilaisista rakenteista voi tulla toisesta. Musta enää niin kuin Ironmanista toi esimerkiksi Flexi, että Flexi oli pumppihuoneessa, istui tavallaan se meikkaus pöydän päälle ja sillä oli jalat tuolilla. Ja niin. Se takareisi roikku siellä, niin se ei valehtelematta, että se etureisi oli näin kapia. Kun se, ne lihat roikku siinä, se, niin kuin, niin. Siinä ei ollut kuin luuta ja nahkaa. Se voitti sen kisaan ja sitten niin. Se meni lavaalle ja täräytti auki sen reijän. Niin siis se oli niin kuin niin. Siinä. Niin. Siinä ja silloinkin Flex oli alle 100-kiloinen reilusti. Että. Ja ne, siis ne, se on niin jännä, kun se on niin genetiikka ja rakenne kuitenkin määrittelee. Mutta kyllähän säkin paikkasit paljon, kun joo. Rakenne oli kuitenkin semmoinen. Olihan sulla niin kuin leveä rakenne ja ennen kaikkea paksu. Aika hyvin paikkasi sitä kuitenkin välieroa. Varmasti olisi ollut hauska nähdä se vertailu noiden niin kovien kanssa, jos olisi päässyt siihen. Kyllä. Varmasti olisi, sitten, jos kunto oli kova, niin kuitenkin joidenkin kanssa päässyt vertaakin sitä hommaa. Joo, kyllä. Kyllä. Et silleen. Joo. Minkä tyylinen se syöminen oli silloin, kun sä pääsit siihen niin kovimpaan kuntoon itse? Miten? No joo, että sitten kun lähti rakentamaan sitä syömistä ja siinä niin kuin, niitä alun kokeilujen jälkeen niin ymmärsit, että mistä tässä niin on kyse. Niin. Sitten niin miettii, että samanlainen niin kuin harjoittelun suhteenkin täytyy se jonkunlainen progressio löytyä siihen ravinnon suhteen myös. Kyllä. Ja samaten on tuo niin proteiinimäärät on esimerkiksi just semmoisia, jotka niin tavallaan muuttuu koko ajan sitten sun koon mukaan. Kun koko kasvaa ja muuta, että siinäkin on se progressio. Ja sitten se on paljon niin lahjakkuutta taas sitten toisaalta, että okei, että mitä, kuinka paljon protskua se sietää esimerkiksi suuroppaa, mikä on niin sulle hyvä. Että mäkin kun ajattelin, että mäkin lähdin sieltä 2,5, mä olin parhaimmillaan jopa yli 1,5 kilossa. Joo. 5/50. Joo. Että niin kuin, mutta se on just se, että joku lähtee sitten kopioimaan sitä suoraan. Niin sitten se kusee verta tuolla, kun munuaiset sakkaa, että niin täytyyhän sinne niin olla semmoinen järkevää, että sä teet sen tosi järkevästi ja sitten se olo tuntuu hyvältä, kunto tuntuu hyviltä ja sitten tuut pikkuhiljaa vuosien saatossa lihasmassan kasvamisen myötä tuut sieltä niin eteenpäin ja korkeammalle. Ja mä kävin kerran vuodessa mittauttaa aina sisukset, että sillä lailla että ja niin kuin munuaisen ympärykseltäkin sillä lailla. Ja lekuri sanoi, että sulla hyvin ottaa tavallaan tuota kaikkea vastaan tuo roppa, että sulla on munuaiset koko tällä normaali ylärajoissa, että ne on kehittynyt siinä sen myötä, mitä sä oot sinne tarjonnut. Jollakin toisella ei ehkä kehity, niin sitten se asettaa ne rajat ja topit. Minkälainen se lihan määrä oli ateria, kun heissä on paljon proteiinia. No joo, no mulla oli silloin kovimmillaan silloin niin se, tämä on justin niitä silloin, kun oli isommilla. Et silloin, niin. Silloin oli se 124 offaripaino ja 106 kiloa kisapaino. Niin silloin niin se juttu oli, niin
sillä, että mulla oli joka toinen ruoka oli kiinteä, joka toinen ruoka oli juomana. Joo. Koska mä ymmärsin senkin, että en mä voi niin kuin ylikuormittaa mun ruoansulatuselimistöä niin, sillä, että se vaatii kuitenkin, kun ajatellaan kierto, että mahanlaakusta, sulla on tavara siellä menossa ohutsuolessa, se vaatii sen 4 tuntia. Niin sitten mä otin sen kiinteän aina sitten niin kuin joka 4 tuntia, sitten, tai joka toinen tunti söi, mutta se joka toinen tunti oli juomana. Ja se oli esipilkottuna se ravinto, niin sit se ei rasittanut sitä ruoansulatuselimistöä silloin. Minkälaisia, niin mistä sä piirtelet? Niin silloin me 8-10 000 kilokaloria per päivä. Kehityskaudella? Niin joo, silloin isoimmilla. Kauan sä sitä pystyt ylläpitämään? Kyllä, mä piin sitä siitä 95, kun mä päätin, niin kun sain sen pro-kortin ja päin sinne, niin 95 sinne 97. Joo, siitä kun tiputti 5,5 tonnia, niin sitten lähti koliseen rasvat alas. Pystyi pitämään hyvin. Pystyi pitämään. 3,5 tonnilla kävi niin kuin pienimpinä päivinä. Joo. Koko kisadietin ajan. 3,5 tonnia ei tarvinnut mennä koskaan. Mistä sä otit niin kuin hiilari- ja proteiinilähteet silloin noihin isoihin? No kyllähän mä niin kuin sillä lailla käytin paljon, että mähän niin kuin punaista lihaa käyttänyt ollenkaan. Että se oli niin kuin poikotissa. Sitten vaalea lihaa niin kuin mistä on. Ja maitotuotteetkin piin tosi alella, että yli niin kuin protskun lähteestä yli 2 desiä vuorokautta kohti käyttänyt. Ei aiheutti ongelmia. Mm. Niin kuin. Joo, mä koin sen niin kuin huonolaatuisena, että mä en kokenut sitä itselle hyväksi. Ja tossakin katsoin, kun oli Jenkeissä ja Jenkkikavereita, että eihän kukaan käyttänyt mitään maitotuotteita. Ei siellä. Ei. Että niin kyllä sen niin kuin sillä lailla huomasi, että niin, ihokin oli ohempi, kun ne maidot oli pois. Että niin jokainen jollakin lailla sitä allergisoi, niin kuin aikuinen ihminen. Se on totta. Lapsillehan se on hyvä se maito, mutta en tiedä onko se laktoosi, vaikka sulla nyt ei mitään intolerassia olisi, niin onko se hyväksi? Mutta silti jollakin on, silti meillä on joku herkkyys siihen, niin, että miten se pilkkoo sitä, että vaikka se nyt ei ole allergia tai sitten sitä ei huomaa, että niin kuin tuossa kisaprepeilläkin nyt kun mä valmennan, niin vaikka käytetään sitä parjellisia maitotuotteita, niin viimeiset 6 viikkoa ollaan pois, niin kyllä se iho muuttuu paperiseksi. Niin, että se vaikuttaa. Kyllä se vaikuttaa ihan selkeästi. Niin kuin sillä. Mutta siinä mä piin. Ja sitten kun mulla on semmoinen ajatus aina, oli se ruokavalion suhteen, että kun energia tuli korkealla, niin joka ateria oli sama arvo. Sama määrä hiilareita, sama määrä protskuja, sama määrä rasvaa. Joo, että aina niin kuin, joka ateria mentiin samalla lailla. Paljon sä asioit kanaa päivässä? No, kyllähän sitä niin kuin meni päivässä. Sillä lailla, mutta kun sä söit niin tiuhaa, niin ei sitä kiinteinä ruokia kuitenkaan tullut kuin se 6 päivässä. Että niin, on se aika paljon se kiissä. No se on se. Kyllä perkele niin, kuvaa se. Niin, mutta että syöminen on työtä. Että, no se on se kovin työ siinä, että jokainenhan voi sanoa, että sen painane on, että ei muuta kuin paisuttaa itsensä, mutta ei se siinä voi sitten ylläpitää sitä syömistä. Mutta kun sittenkin ajatellaan sillä lailla, että jos sä päätät, että sä alat syömään niin sillä lailla paljon, että nyt susta ei se ole, vaan sä tuut vuosien saatossa, sä niin pikkuhiljaa rakennat, ja sitten mullakin oli kuitenkin se 7 vuotta niin tarkkaa koko ajan se, että se pääsi, niin kaikki pääsi niin progressoitumaan niin eteenpäin sillä lailla. Ja sitten niin mä sitten tajus sen reenaamisen niin muutenkin, että joku, no joskus kävi aina niin kuin Rovaniemelläkin mun salilla saattoi käydä etelästä poikia ja niin kuin kisakavereita ja muuta, niin saattoi käydä reenille ja sitten niin kuin normaalisti jos ne muutaman päivän siinä oli ja pörräsi sitten niin kuin tajus, että niin jälkeenpäin ne saattoi sanoa, että olen noin tarkka, en mä että mikä, että he on seurannut tässä 2 päivää, että sä syöt niin kuin kellon tarkasti niin kuin aina niin kuin ajalla. Se oli vaan niin kuin mulle muodostunut, minä sitä tajunnut edes itse. Niin vaan menee. Itse, kun se meni, niin vaan sanoo, että niin että kyllähän se niin kuin, että sitä ei voi niin kuin väheksyä, että sen merkitys on niin suuri, että sitten kun sä tavallaan opetat sen elimistön niin kuin käyttää sitä energiaa ja sitä korkeaa proteiinimäärää, kun sä oot opetellut sitä vuosia sillä lailla, niin sä pääset siinä tosi pitkälle sitten loppupelissä. Mm. Sitten se vaatii totta kai sun elimistöltä sitä, että sulla on tavallaan lahjakkuutta siihen. Se lähtee mukaan siihen. On, se ei tappele vastaan sitten siinä. Et jos ajatellaan, että mäkin siitä 57 kiloista lähin ja sitten, niin kuin, sitten olin siellä 2-4, kisapainot 6,
Ja se varmaan siinä ekaa kisavuonna oli joku painot 74, että niin että se oli pitkä projekti itse asiassa, mitä siinä nyt tapahtui, ja sen ravinnon suhteen sillä lailla, niin en ollut valmis tekemään niin kuin minkäänlaisia niin kuin kompromisseja, että sekin oli semmoinen opettelun tulos, ja huomasi, että kun ei tavallaan niin kuin täsmäsyö jotakin harjoitusta varten, vaan ajattelee, että se on se koko 24 tuntia se vuorokausi, mikä siinä niin kuin, niin voi hyödykäyttää. Niin, että mikä se on sillä lailla, että kyllä sä kasvat silloin aina sillä harjoituksen ulkopuolella. Ja ihmettelinkin sitten, että kun moni panostaa vaan sitten, että mitä ennen harjoitusta tai harjoituksen jälkeen, että se edellinen päivä on itse asiassa se merkityksellisin päivä. Niin seuraavana päivän reeneihin ja muuta. Että, varsinkin aamureeneihin. Niin, ja sitten se tasainen verensokeri, että se on kuitenkin, jos insulinin tuotanto kuitenkin kasvutekijöistä se kaikkein olennaisin, joka puustaa sitten ylös muut hormonalliset toiminnat, niin kyllä mulla koko ruokavalio perustui siihen just niin. Ihan täysin. Eli mahdollisimman tasaisesti. Mahdollisimman tasaisesti. Miten sitten sä lähit karsiin niin kuin energioita ja niin lähit sä sitten sitä painottaa johonkin tietyn ajankohan enemmän? Sä vaatit tasaisesti. Koko ajan tasaisesti. Joo. Tietysti ne ruokamäärät pysyy niin isona. No isona, ja sitten kun otettiin pois hiilarista pois, niin sitten otettiin aina vaan niin kuin saman verran joka aterialta pois. Niin, tasaisesti. Tasaisesti pois. Ja eikö sitä oikein huomaa, edes kun lähtee vähän? Ei sitä niin kuin huomaa. Voi paikata. Että ei, että jos 3,5 tonnilla olet siinä niin kuin alhaisimmillakin, niin ei sinne niin kuin kokenut, että olisi nälän tunnetta tai sillä lailla. Kyllä. Minkälaisia sulla oli siinä isommassa kunnossa niin kuin muiden liikkeiden parhaat tulokset, kun sä otit jaloista, vähän puhuttiin nuo kyykyt ja sulla ja minkälaisia sä otit vaikka isoja lihasryhmiä, punneruksia, soutuja ja tämmöisiä? No, se oli aika tyypillinen sillä lailla, että riippuu päivästä. Tosiaan pystyn punnertaan sen parilla saalla sen kasin helposti. Ja niin vinopenkkiä 175 pystyy käyttää. Teit sä vapaalla sen? Joo, samaten. Ja Smithissä pystyttäreitäkin teki 175. Että niin kuin, se on tietenkin sitten, tietenkin nuissa kilot nousi ylös, että mitä käytti pääliikkeenä ja mitä teki niin kuin aina liharyhmien ekaa liikkeenä ja muuta. Että. Niin. Mutta kädet oli itse asiassa semmoiset, että kun mulla hauikset leikattiin, niin mä opin niitä treenaamaan vasta sen jälkeen. Mä tajusin, kun joudun sitten aika nätisti treenaamaan leikkausta jälkeen niitä hauikset. Niin. Sitten mä tajusin, että mistä siinä on niin kuin kyse. Ja sitten lähti vastaan. Mulla oli huonot kädet itse asiassa sitten sillä lailla. Mutta sitten kun mä menin Jenkkeen kisoihin ja mä tein niin teittään pukuun, niin kun oltiin lähellä kisakuntoa, niin mun käsi oli suorana 58 senttiä. Se oli 63, kun sen sitten jännitti ja koukisti. Niin. Se jäi niin mulle mieleen, niin kuin se sentit, niin sitten kun mulla oli sali Rovaniemelle, mä ostin panatta hauiskoneen, niin mä opin sen hauiskoneen numeroksi 63. Mikä siinä muuttui siinä reenissä, kun sä lähdet miettimään sitä, niin mitä muutit sä jotenkin kontrolloidummaksi, että siihen niin mä lopetin kaikki tangot pois ja niin olen tekemään vain kässäreille ja otin ajatuksen mukaan siihen ja hidastin paljon sitä liikettä ja niin oikeasti löysin ne omat liikkeetkin. Mä muistan, kun mä olin Jenkeissä, niin Chris Lund kuvasi mun reenejä se siellä. Ennen kuvaili paljon, joo, se on se joo, niin mun käsireeniä kuvasi. Ja sitten se sanoi, että kun se halusi aina tehdä reenata oikeasti, että ei saa niinku näytellä. Pitää olla isot kuormat kyllä. Ja muuta niin. Sitten mä tein sinne sit niitä omia liikkeitä, niin kyllä se välillä sanoi, että välillä tuli sitä kameran takaa, että teetkö sä oikeasti noita? Että no tee. Sitten niin. Varmaan ajattelin sille, että napapiirillä on joku omat jutut, että miten niitä reenataan. Mutta kyllä hyvin eristävästi ja keskitetysti. Ne ajatuksen kanssa opi reenaamaan niitä käsiä. Niin, että se sitten poiki, kun sä teit niin raskasti ne perus. Joo. Että se oli niinku, se kyllä mulle niinku käsille toimii. Ja unohti levytangot ja muut ja vaan piti käsipainoa. Niin kuin puoli kerrallaan tavallaan. Minkälaisia rautoja sä oot selkäliikkeessä tämmössä ottanut? Mitä sä oot suosinut, vaikka paksu selkähän sulla on? Joo. Selkä oli niinku sillä lailla liharyhmistä ehkä semmonen
No se oli kuitenkin semmoinen, mikä jäi monella mieleen. Että, niin, kyllä että, mä muistan. Että jälkeenpäin sillä lailla. Siitä että, näkyy se fysiikan vahvuus joo, monesti. Joo, että silloin se oli sitä syvyyttä ja sitten sillä lailla. Mutta en mä nyt mitään älyttömiä niin kuin selälle tehnyt, mutta niin, tota, kyllähän mä tein kulmasoutoa kahdella salalla ja vastaanotteella. Ja muistan, kun daddy oli, niin kuin, daddy Vaina oli tuolla Koltskymillä reenaamassa, mulla oli joku 3 viikkoa aikaa sinne Ironmanin kisaamaan. Ja niin kuin, tein vielä kulmasoutua sillä vastaanotteella 180. Ja sillä, niin daddy huusi sieltä, että tulkaa katsoa, tälläkin salalla nähdään ekaa kertaa selkä. Selkeä niin sillä lailla, että, niin, tota, että niin, tavallaan ne kilot pysyi kyllä tosi ylhäällä aina. Niin, ja mulla pysyi ainakin, ja mä teinkin ainakin kaikki kisajutut sillä lailla, että mä en halunnut, että ne voimatasot tippuu mille. Jotakin on väärin tehty, jos on tippuu. Niin, ylivältettiin. Joo, että kyllä se täytyy niin, pystyä niin, olemaan koko ajan sillä lailla, että kun sun pitäisi olla kisassa parhaimmillaan eikä heikoimmillaan. Niin. Että sillä lailla mä oon sen ajatellut niin. Aina. Niin, että monesti se ajetaan liian väsyneeksi ja sehän näkyy sitten. Joo, että, niin kuin, että mun mielestä niin kuin, tosi tärkeää niin kuin, ajatella sitä, että sun pitää olla elämässä kunnossa ja sun pitää olla parhaimmillaan siellä lavalla. Että niin kuin, semmoinen kuluttaminen ja näännyttäminen. Se, että rapataan vähän ruoasta pois, otetaan rasvoja alas ja, niin, tota, ja mennään niin kuin, kisaa kohti. Että se ajattelutapa on niin kuin, pois siitä, että sut koko ajan se ajatus on rakentava. Kun sä reenaat sillä, vaikka sä menet kisaan. Silloin, jos sä lähdet kulutuksen tielle, että sun turmi on tie, että se ajatus on kuluttamisen eikä kehittämisessä. Kumpaa sä menet tekemään? Mikä sä kehittää sitä lihasta, vaan kun se kuluttaa sitä? Se on ehkä se trendi muuttunut mun mielestä myös. Sitä ehkä liikaa niin kuin jopa markkinoja ja ei nyt ihanoja varmaan, mutta kyllä sitä tuon niin kuin nyky-internetissä paljon esille just, että tosi vähän syötäisi ja tosi semmoinen painon pudottamiskulttuuri. Joo. Mun mielestä kuitenkin, vaikka olisi ylipainoakin vähän, niin järkevin tapa olisi lähteä rakentamaan se syöminen kohilleen ja syödä tarpeeksi ja reenata kovaa. Se vahvistuu sitä, eikä se laihuta, koska eihän se jatkuvasti. Ei, ja se kuluttamisen, että mä ajattelin aina, että mitään ei tehdä ennen kuin on pakko. Niin, kyllä. Että tavallaan se liikunnan määrä ja tolla, että niinku, ja niinku se aerobisen tekeminen, että ei tehdä ennen kuin pakko. Jos sä heti siinä prepin alussa teet kaikki mahdolliset, vähennät ruuat, teet aerobiset, sitten niin pidennät treenisarjoja, teet kaikki, niin no mitä sä sitten teet sitten kuukauden päästä? Niin. Se kaikki tavallaan ne jutut, mitä sä voisit tehdä, on jo syöty pois. Kyllä. Että niin, mitä vähemmän sun tarvii niin alkaa niin tekemään sillä ajatuksella, että se on pois siitä itsensä kehittämisestä, niin sen parempi. Niin ja se aika on se työkalu siinä. Joo, se aika on se työkalu siinä. Mutta ennenhän oltiin sillä kunnossa, että mäkin olin niin aina sillä lailla reenikunnossa, että mulla oli monesti jo prepille, mulla oli 7 viikkoa, niin mulla oli jokin eka kisa. Että niin aina oltiin niin sillä lailla aika vähillä rasvoilla. Niin. Kilpailtiin, niin, kun oltiin kisoihin menossa. Ja pisimmät dietit oli aina 12 viikkoa, niin oli, sitten oli, niin kuin, se oli ei sitä pitempään kyllä diettailtu. Se roppa kesti paremmin. Joo. Että, niin kuin, ei ollut niin pitkä veatus. Ei ollut niin pitkä veatus, koska se kunto oli aina hyvä. Aina hyvä. Ja vaste, vaste sitä kautta. Mm. Kyllähän semmoinen herkkyys myös kehossa säilyy paremmin, se kunto pidetään siistinä. Joo. Jokseenkin urheilijan näköinen, kun urheillaan. Joo, kyllä. Mites mä sanoin sulle niitä, että jos sulla on kisakuvia, niin onko sulla siinä kännykässä näyttää tai jotain aikajaksoa, niin voidaan tehdä silleen, että JP näyttää niitä kuvia mulle, niin katsotaan tosta, sä voit kertoa vähän storiaa ja taustatarinaa kuvasta, jos sulla on, niin tehdään silleen, että mä liitän tähän vaikka meidän keskelle kuvaan, niin näette sen kuvaan, mistä keskustellaan, niin lähetät mulle jälkikäteen, niin saadaan tuolla. Joo. Onko aikajärjestyksellä mitään väliä? Ei, annat vaan ja kerrot vähän siitä, niin annat vaikka mulle, jos tiedät, niin tuossa on katsoa tästä. Tuossa kuva, missä ollaan, niin on niin Oulussa Madetoja-salilla. Ja toi on niin ennen 95 SM. Mä olin niin Suomen mestari jo olemassa, niin mun ei olisi tarvinnut käydä karsintakisaa. Joo. Tuota kisaa niin ollenkaan, mutta mä ajattelin, että kun mä oon kunnossa, niin miksi mä kilpailen? Niin, kyllä. Joku tuli sanomaan, että miksi sä tulet keräämään tältä pytyt pois, kun sun ei tarvitse edes olla täällä. Niin. Mä että no, tätä varten sitä on reinattu ja kilpailla. Mä tykkään sitä kilpailemisesta ja mä nautin siitä suunnattomasti. Mm. Jos oot kunnossa, niin miksi et sä kilpaile?
Niin on. Ja, niin kuin, ja sillä lailla. Olihan sekin kuitenkin, moni tuli kiittelemään sitten pohjoisen ihmistä, että mä en pääse sinne etelään katsomaan kisoja, että olipa hienoa, kun tulit tänne. Niin on se myös sellaisille, ketkä vähän niin kuin panittaa, tykkää seurata sun tekemistä. Joo. Jos se oli vähän semmoinen, sä olit semmoinen mystinen hahmo, niin. Että sä reenasti ja olit omissa oloissa. Joo, kyllä, kyllä. Sitten kyllä. Vähän yllättyä, että on tämän näköinen. Joo. Se voi olla kiva. Joo, olla. Niin toi oli sitten niinku oikeastaan niinku semmoinen eka kisa, mikä oli niinku, tavallaan, kun oli ollut se 80 kaveri ja tuli sitten raskaaseen niinku täyvet. Niin, eli tossa täyvet saa vähän päälle, niin sitten niinku mun ihmettä, että mitä helttiä. Onko tää sama jatke? Joo. Muistan silloin, muistan senkin homman silloin, kun Jone ja Jussi, heräsi Jone ja Jussi oli katsomassa kisaa, niin kun oli nähnyt mut vaan viimeksi silloin. Niin. Oli ne ihmeessä. Niitä äänestä tunnisti, mutta en. Joo, joo, se oli niinku, se oli niinku, se oli tuo. Joo, joo. Tuo on sieltä 95 vuoden. Siinä on kyllä. Vuoden niinku kisasta, se on niinku lehtikuva, kuva niinku, mikä on otettu siitä. Mistä silloin, lehdestä? Silloin se. Se oli kuule tuota, mikä se oli silloin kuule se lehti, KP piti sitä lehtiä silloin se oli se Suomen Muscle Fitness juttu. Okei, okay, joo, niin silloin oli. Joo. Joo. Se on siinä silloin lailla, niin tota, toi on siitä raskaan sarjan kisasta. Tuossa näkee vähän päkkärillä sitä kuntoa, sitä kireyttäkin, mikä se silloin oli. Paljon tuossa oli paljon? Se on silloin. Tuossa on niin 96. Joo. Painotti. Siinä. Joo. Siinä se on kyllä. Minkäs mittainen se on? 167. Tuo on kyllä tosi paksun näköinen tuohon. Niin, joo. Sulla on kyllä niin ollut kovaa tuo paksuus. Joo. Se näkee mun mielestä tuossa niin kirjaimellisesti näkee sen, että on myös ihan tosi vahva ollut. Joo. Se paistaa joo. Niin tuosta lähtee. Tuossa kisojen jälkeen sitten silloin 95, kun pääsi syömään vähän ja oli aivan siinä rippet kunnossa, niin sitten oli sitä kokoakin. Silleen, että niin tota. Jaloistakin näkee, että on kyykätty. Joo, että se on siellä sisäreet niin hyvin. Joo, että nuo oli niinku sellainen, että kun mulla oli tavallaan se reijät semmoinen vähän heikko sen kun se leikatun polven kanssa monta kertaa ja se 95 vuoden sitten viimein oli sillä lailla, että ei tarvinnut miettiä, että miten päin sitä jalkaa kääntää, kun se näytti hyvältä koko ajan. Että ei tarvinnut enää sillä niinku pressata sitten sen kanssa. Niinku mahdollisesti silloin oli paljon kivempi poseerata ja niin. Ja liikkua lavalla sitten, kun tuntui, että niin totta oli saanut paikattua sitten sen. Niin se rupesi niin kuin näyttää siltä, kun tavallaan kokisi, että joo, että se joo, että kuki, että mun ei tarvii niin kuin mallata mitenkään sitä, että niin. Niin kuin se on tuolla. Kato, tuossahan se onkin tuo suomenkielinen Muscle Fitness, niin kansi, mikä on tuossa. Okei, joo. Tuossa, niin tota. Niin tästä oli suomenkielinen ihan, joo. Mä en muista edes vielä, mä en tohon aikaan kattonut. Tota, joo. Miltä vuodelta tää oli? Tää on kuule tuota, katsotaan mikä siinä lukee, niin tota. Kulmassa on jo. Joo. Tää on varmaan kuule tuota, olisiko sitä, tää on 9, tää voisi olla niinku jossakin 95-96 vaihteessa niinku otettu kuva. Joo. Kuva, mikä on tuo kansi, Lehikosen Jankan kanssa ollaan tuossa. Siinä on Lehen kannesta ollut. Tuota. Minkälainen kaus tässä on tuo äskeinen, oliko se niinku minkälainen kaus, oliko se niinku semmoinen joku kehityskaan kuva tuossa vai oliko sekin? Mikä? Tuo äskeinen kuva, mitä sä näytit, niin oliko se kisoja? Tuo oli kisojen jälkeen. Niin, eli se on joo, muutama viikko kisojen jälkeen. Sitten kun siinä pikkusen on syöty reilumasti. Tuossa on nyt tuommoisia mun lempiposeja, että niin. Kun oli tavallaan sitä lihaspaksuutta paljon ja hyvä rinta ja sillä lailla. Ne oli kivoja poseja. Koska toihan ei näytä miltään vakuuttavalta, jos on niinku ohut kaveri ei, vielä. Ei niin, ei niin. Tuo rupeaa näyttää, joo. Kun on niinku just syvyyssuunnassa. Joo, kyllä. Se oli kovimman näköinen. Kyllä. Toi on MM-kisoista toi. Joo. Mistä universikisasta? Joo. Kisasta toi kuva. Minkälainen oli sun mielestä taso siellä? Oli joku. No, se oli kova taso sillä lailla, että mutta se oli jännä, että Muscle Fitnessin senior writeri Julian Smith kirjoitti ton kisan jälkeen, että niin kuin 20 vuoteen ei ole nähty sitä minkälainen yläkerta mulla oli tuolla. Joo. Ja siellä oli kuitenkin käynyt kaikki niin kuin maailman parhaat, niin kuin oikeasti ketä oli 90-luvulla ammattilaisena niin, käynyt sen kisan. Niin se oli aika hienosti kirjoitettu. Niin, ja varmasti tuli silloin hyvää mieli. Joo, totta kai, se on sillä lailla. Mutta se monesti voi olla tuommoisessakin niinku, niinku arvostetulta, kun kannattaa mielipiteen, joo. Niin voi olla ihan yhtä tärkeä kuin se joku pokaali. Joo, kyllä. Mietit, kyllä. Joku oikeasti, ketä sä niinku katot silleen, että tällä on auktoriteetti. Joo, vaikka, niin. Joo.
hyvä mieli. Joo. Ja käytännössä kaikki pro-jätket oli siellä käynyt marssimassa. Se oli tosi siihen aikaan MM-kisa oli tosi niinkö kovaa. Joo, sitä se käytiin ja niin tota ja meitä oli silloin lavalla. Se oli karua peliä, että itse asiassa että niinkö kun se talsi 63 ukkoa lavalle ja käydään esikarsinta ja 15 jatkaa. Niin. Niin kyllähän siinä vähän niin mietit, että ei jumalauta, että miten sä pääset täältä esille. Niin. Niin kuin sillä, että tuntuu, että tämä on mahdoton tehtävä. Muistat sä, ketkä siinä oli niin mitallina sitten? No, mutta sitten kun semifinaaliin päästiin, niin tota, oli vain 15 meitä enää, niin tuntui jo niin kuin voitulta, että hitto, että niin. mun täällä niin menossa. Ja sitten tästä kun nimet rupesi vähenee. No sitten kun vähenee ja sitten oltiin jo finaalissa, niin. tuntui, että ei perkele, että tämä niin. niin menee hyvin. Itse asiassa kun oli kahtena päivänä ja sitten kun finaalit oli toisena päivänä, niin oli paljon niin juttua siitä, että moni veikkasi mua voittaa sen kisan. Olihan mä tosi pettynyt siitä, että mä olin kolmas. Että sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Että se jäi siihen, mutta sitten se paikkasi sitä, että sitten mä sain pro-kortin sitten kuitenkin heti sen kisan jälkeen. Oliko se sille, että kolmonen sai tommosista? Se oli tosi vaikeeta saada, koska sillä, että sä voitat jenkkiä avoimen tai sitten universen, niin sä voitat. Ja, niin kun, ja mä olin pettynyt sitten sillä lailla. Ja sitten mä sitten niin. Mutta niin kuin, mä olen sitten niin kuin, tavallaan sitten sain liikolta faksin sieltä KV-liitolta faksin, että niin kuin, ei ole kiinnostunut sun sijoituksesta nyt. Se on kiinnostunut siitä sun kunnosta. Ja sitten mä sain sen pro-kortin silloin niin tota niiden kisojen jälkeen ja sitten mä sain kutsu Ironmaniin. Se on kuitenkin yksi niistä suurista kisoista. Mm. Minne se voi ilmoittautua. Sä pääset sinne jos sukkututaan. Joo, onko se edelleen kutsukisa? Kyllä, se taitaa olla vielä edelleenkin kutsukisa. Joo. Että niin tota, että sillä lailla siinä mielessä, että mä enkä tossa. Onko noissa sitten ollut kuitenkin, tavallaan, oliko sulla semmoinen siinä kisaa aikana semmoinen, että vitsi mä saatan voittaa, että vai? No joo, se oli niin pettynyt siihen juttuun ja sitten moni sanoi sitä niin kuin jälkeenpäin ja sitä sitten spekuloitiin sitten sitä mitä siinä olisi pitänyt tehdä ja olla tekemättä sillä lailla. Mutta en mä ole koskaan ajatellut semmoista. Se vaan on niin, päivän. Ja se on niin kuin that's it ja sillä sipuli. Mutta että se oli hieno niin kuin, se kuule tuota, siinä oli se saksalainen se Thomas Schoen ja mua ees ja sitten oli se Itävallan kaveri, mä en sitä muista, se ei sitten jatkanut kisaa, mutta Tuomashan kilpaili sitten paljon jälkeen kyllä ja sillä lailla, mutta se oli jännä, mä sain sen pro-kortin ensimmäisenä. Joo, mä en eli nimeltä muista sitä kaveria kyllä, joo. Se ei varmaan, pärjäskö se pro-puolesta niin? Ei, se oikeastaan sitten, ei ne pärjännyt kummakkaan, se Itävallan poika lopetti melkein heti, se oli kyllä sitten aina huoltamassa. Monissa kisoissa oli noita saksalaisia ammattilaisia. Nietmessissä. Joo. Ja sillä lailla, mutta ne ei ollut kisaamassa enää. Ja Tuomas kilpaili niin pitkään. Joo. Pitkään kyllä sitten sillä lailla. Ja tuossa on, niin jos ei tiedä, kun moni miettii, että minkälainen oli pro-kortti silloin, niin tuolta se niin näytti eestäpäin. Tuossa on niin 96 vuoden ja tuossa on 7. Niin, peräkkäiset vuodet. Ja tuommoiselta ne näytti. Takapäin. Se lähetettiin kotiin. Vendemilian, joo, allekirjoittanut. Oliko se joku lisenssimaksu silloin? Siinä oli joku lisenssimaksu, mikä siitä piti maksaa, mutta se oli kyllä hyvin nimellinen itse asiassa, mikä yllätti minua siitä. Se nykyäänkin, siitä. Olisiko se joku parista tyyliin niin. Vai tämmöistä jotain dollareista? Joo. Et siinä mielessä. Onko muita kuvia, oliko sulla siinä jotain? Onko sulla mitään reeni tämmöisiä salikuntokuvia tai jotain ihan rajumia? Joo, olisiko mulla niinkö semmosia. Hauska vähän yhdistää sitä kuvaa tuohon ajanjaksoon ja sitten vähän kertoa. Kato, oikeastaan niinku nuo kuvat oli niinkö, jos ajattelee niinkö sitten. Tuo oli sitä isointa sieltä, joo. Jos ajattelee, tossa on jos ajattelee sillä lailla, että miettii minun ja Kiriirikun mittasuhteita, niin tuossa näkee niin tuota. Tuossa ollaan Helsingin Koltsilla. Reina on se Riku iso poika. No on se. Mitä sen pari metriä näkee? Niin. Mitähän se painotus? En tiedä yhtään sillä lailla, että mitä se on sillä. Mutta jos säkin oot ollut 120 tyyliin, niin on se.
varmaan 3-40 kiloa painaa. Joo, aivan hurja kokoinen kaveri. Ja kun sekin on semmoinen sit tavallaan vahva mies, kun sä katsot vähän niin kuin kuvasta, niin katsoo, että eihän tuo iso näköinen. Niin, se on totta, mutta katsoo mittasuhteita, niin on sinne vähän eroa. Niin, siis nuo on jo ihan niin kuin todella isoja. Joo. Ja nykyään varsinkin nämä niin kuin Torrit ja Brian Sawt ja noin, ne on ihan, joo, kyllä, ihan hirveän kokoisia. Kyllä. Painaa 3 kertaa enemmän kuin normaali mies. Kyllä. Mutta siinä taas tullaan siihen illuusiolajiin ja sitten oikeasti isoihin kovereihin, mitä siinä haetaan sinne hommissa. Tuossa on tuommoisia semmoisia. Siinä varmaan on paksuimpia kuntoja. Joo, kyllä. Paljon oli tuossa tumppu, oliko se 60? Joo, se on sillä tietenkin tuossa. Onko se tuossa kunnossa ollut nyt? No joo, se oli silloin mitähän siitä olisi aikaa, kun me teitettiin ne puku, olisiko se ollut 6 viikkoa jotakin ennen kisoja. Ei se paljon sitä niin, ainakaan muuttunut. No ei paljon, mutta vähän kuitenkin. Mutta kuitenkin 60 senttiä on ollut. Kyllä. Kuvaan näkyy. Ja tuota noin. Tuossa on niinku hyvä kuva musta niinku ennen kisaa, kun psyykätään kaveri ja siinä on Porter Cottrell ja niin siinä on niinku semmoinen niin, mukava. Niin, se jenkkiukko. Joo, mukava sun tuijotus. Se, tuommoista se päkkärillä. Niin on. Onko mittailla? Show homma. Ei varmaan todellisuudessa ollut. No ei. Vähän rennonolainen ukki, se oli kuokin. Ei. Tuossa ollaan niinku, tämä on minusta hyvä kuva, kun kisareissulla on Masan kanssa oltu kämppäkavereita tuossa MM-kisareissulla. Ollaan Jenkeissä Marina Pacificissa siellä Venisellä niin kokkaillaan. Niin siinä on niinku ihan, oikein urheilijan arkea. Ja ilman paitaa. Se on näytettävä kunnossa. Joo, kyllä. Kyllä. Siinä on hyvä tavallaan yhdistää kuvaa muistoa. Joo. Mitä sä oot vetänyt niinku noita penkkikyykkyvetoa tuloksia voimannoston hommissa, kun sä oot koittanut? No, mä tietenkin silloin oli vielä aika kevyt, kun mä tein niitä tuloksia. Okay. Että mä pystyin se 900 tekemään yhteistuloksena, mutta sitten kun sitä painoa tuli enemmän ja muuta, niin eihän mä niitä sarjoja, mutta ykkösiä ei, mutta kävinhän mä show mielessä niitä penkkikisoja. Niin välillä. Mutta se oli vaan se hankala, kun oli aina niin kuin, siellä piti olla aina se jalka lattiassa. Ja, niin, ja sä oot tottunut sulle. Niin, tottunut sillä lailla, sinne jäi suht vaatimattomaksi vaatimattomaksi sitten ne ykköstulokset. Että minkälainen sulla on paras, oot sä vetänyt lattiasta ihan maastavetoja? Joo, mä maastavetoja, joo, on niitä maastavetoja tehnyt, mutta sitten se yksi ravintolakisa Rovaniemellä 3:15 riitti vaan kuormat, että loppulätket sitten ei ollut enempää sillä, mutta se meni suht helposti, vaikka mä ikinä niin kuin vetän maasta. Suori aloin vaan vetää. Niin, sitten kun piti vetää, niin sitten pystyi kyllä vetämään. Että niin, että sä et silleen osana tavallaan perus tämmöisiä kehityskaareeneja tehnyt maastavetoja, että enemmän suorialoja veitsit jalkaan? Joo, suorialoja vetoja ja suorialoja sumoa vetoa. Okei. Okay. Joo, niin sai sitä lähentäjäkin sinne mukaan vähän. Ja no joo, sehän tulee sieltä kehityksestä enemmän. Joo. Ja tuossa on, niin kun, jos ajattelee sitä sitten tuossa on niitä eka vuoden kisoja, niin tuossa on se kunto silloin, kun on Oulussa Manetojan salilla 1989 elämäni toisessa. Eli se on siinä toisessa kisassa. On se kovan näköinen ollut. Silloin se tavallaan sitten se kevyt rakenne niin, ja siihen teki niitä lihaksia, niin se itse asiassa on, niin kuin, se on semmoinen hyvä yhdistelmä. Kyllä. Että ihan, mutta musta on hyvä määritelmä Lee Heiniltä siitä, että kehorakentaja on laiha mies, jolla on isot lihakset. Mutta se on hyvä. No, se on hyvä määritelmä. Niin, että onko se sitten tavallaan, että joka paikka kasvaa, jos ei siihen tavallaan riitä genetiikka tai kapasiteetti siinä, niin onko se ajakseen oikeaan suuntaan sitä fysiikkaa? Niin. Sulla pysyy kuitenkin vyötään niin hyvin siinä sitten. Tuossa on Helsingin GPstä, mutta on huonosti valottunut kuva ja muuta, kun se on joku kaveri räpsässyt tuossa. Kole on tuossa ja niin mä oon tuossa poseeraamassa. Se oli 97, se tuossa ei Kole meni vielä. Ei se vielä. 98, 99. Sitten tuli siellä, että koko ajan niin kuin. Niin, joo, kyllä. Joo, hauska. Kyllä, joo. Mutta että kyllä se itsellä on ollut semmoinen aina se juttu, että jos ei ole enemmän kuin se kilpaileminen, niin on ollut se, että niin
Kerroko se, että homma on niinku idea on tehdä lihaksia. Mm. Että mulla ei kiinnosta niinku voittaa esimerkiksi, että olisi roikkunut 80, että voita 5x80. Ei se olisi antanut mulle niinku mitään. Paljon enemmän antoi se, että sä pääsit urheilijana, kehorakennusurheilijana eteenpäin koko ajan. Ja vaikka se joutuu alussa ottaa turpiin siellä, kun sä nouset sarjaa ylemmässä, mutta ota turpiin ja mene eteenpäin. Ja se kilpaileminen on kuitenkin aika tärkeää, että niinku, sen kehityksen kannalta se on aina laadukasta tekemistä, kun se kisa on lähellä. Se kehittää niin kuin tosi paljon. Että ilman sitä polovileikkausta en mä olisi sitä 92-95 väliä pitänyt niin kuin taukoa. Niin. Jos, niin kuin, jos mun ei olisi ollut pakko sen polovileikkauksen takia. Mutta, että niin, mutta siinä oli tavallaan sitten onni onnettomuus, että mä opin sen kehonrakennuksen, mitä se on ja kuinka sitä tulee reenata. Ja miten niin. Niitä lihaksia tehdään, niin se oli sitten niin Tuossa on kyllä hyvää tuommoista vähän taustaa tuosta urheilutaustasta ja kisahistoriasta. Hauska noita kuvia saattoa, niin liitetään tosiaan. Joo. Tuossa on niin sitten se massakauden kunto, kun on tuossa niin yhdessä painonnostokisassa. Paljon siinä oli? Guest poserina, että niin siinä, että tuossa ollaan siellä saassa 20 kilossa. 121 ehkä jotakin tuossa. Onko tuo niin massakaudella? Joo. Tosi siisti kunto. Ei siinä kyllä paljon löysää. Joo, että tuosta vetin siihen 106 ja se oli sitten siinä. Se on kyllä aika niin kuin tosi siistinä pysynyt tuossa. Joo, joo. Kyllä se on ollut napaakka. Kyllä, kyllä. Napaakan näköinen. Joo. Miten siis tuosta, kun noita käyty nyt lajia ja sun sitä historiaa läpi, niin mitä mieltä sä oot nykyään tästä niin kuin lajista ja lajin tasosta? Mm. Miltä se näyttää yksi suunta sun mielestä siinä lajissa? Niin. Mulla oli jotenkin niin kuin tuossa semmoisia juttuja, mutta nytkään mä oon tuossa valmentanut. Jarkkoa on valmentanut, Tonia on valmentanut, Samia on valmentanut ja niin joo. Samille ja Tonille valmentajana puuhattua ne pro-kortit, kun niin Jarkolle on vielä touhuamatta. Mut Jarkko on kuvaa, se kyllä saa sen sieltä. Että niin joo, Jarkko on just hyvä, kun se on niin tasainen se fysiikka. Tosi tasainen sillä, että siinä on niin hyvät säänsit. Ehkä Jarkolla olisikin jo se, mutta kun se siinä tuo viime kisa, se meni pitkäksi, 9 kuukautta revittää. Ne koronat, se sairasti kahdesti koronaa siinä peräkkäin ja se ainoitti takapakki ja se oli tosi hankala kausi sitten sillä lailla, että oli se sitkiä sissi, että se veti sen loppuun, mutta me jouttiin siirtämään kisoja ja sitä tavoitetta ja sillä lailla, mutta se puri hammasta ja paino loppuun asti. Massat on sillä hyvät. Sillä lailla alkaa olemaan kyllä, tosi kovaa näköinen. Just aika paljon sitä sun fysiikkaa sillä lailla mun mielestä just tästä. Joo, että on sitä paksuutta. Selältä sitä niin kuin muistuttaa, että semmoinen, miten sen sanoo, semmoinen niin kuin oma peräisen näköinen se paksuus, mikä on nykypäivänä vähemmän ehkä näkee. Semmoinen klassinen, niin, jännä just, paksuus. Joo, kyllä. Miten sen kuvaa, totta. Miten se niin kuin, seuraat sä kehorakennusta? Mutta kyllä mä seuraajaksi, totta kai se kiinnostaa niin tosi paljon sillä lailla niin se homma. Ja mä nautin siitä valmentamisesta, kun saa niin vie niin eteenpäin. Ja on tavallaan kokea se, että kyllä mulla niin tavallaan se sama tavoitteellisuus ja sitten se menestymisen nälkä. Nyt vaan valmentajana. Niin se on tosi kova, että, niin kuin, että välillä pitää varoitellakin aina mun urheilijoita, että kun se tahtoo mulla olla kovempi se voiton tahto kuin sillä urheilijalla, että niin kuin tykkään tehdä sillä lailla, niin tekehän niitä voittajia vielä niin kuin sillä lailla, jos pääsee tekemään alusta asti, niin ne on hyviä juttuja ja hyviä tarinoita ja just tuossa niin kuin eilen just kun mietin tätä, että kun tapaan sut tuossa, niin. Että mun tuossa niin kuin tää nyt urheilulajan jälkeen valmentajana tehnyt, että on niin kuin mä oon se 6. pro-korttilainen omista valmentajista, että niin on se kohtuullinen salto valmentajana. Kyllä. Et siinä mielessä, mutta niin mutta kun tuolla maailmalla käy ja katsoo tuota kehorakennuksen tasoa ja kaikkea muuta, niin mä sanon, että ne fysiikat on muuttunut vähän. Ne on vähän erilaisia, mutta kyllä tänä päivänäkin niin kuin löytyy hyviä kehorakentajia.
Kyllä. Ja se löytyy, ja löytyy kotimaastakin ja sillä lailla, jolloin, joka tekee oikeasti sitä tavoitteellista sitä hommaa ja eteenpäin. Että ongelma on monesti siinä, että niin kuin se harjoituskausi, se kehityskausi, mikä pitäisi siellä ottaa niin kuin tosi vakavasti ja olla äärimmäisen tarkka silloin. Monelle ei vaan riitä se, kun riittää ainoastaan se kesäprepien ajan, riittää se tarkkuus. Silloin ollaan niin kuin urheilija ja eletään sitä urheilijaelämää. Mutta se, että sä eläsit sitä ympäri vuoden koko ajan, koska silloin tulee se kehitys. Sen takia mäkin nousin sieltä 80 raskaan sarjaan. Niin, just sen, sillä, että mä tein sitä koko ajan tarkasti sitä hommaa ja, niin kuin sillä, ja koitin tehdä tarkemminkin sillä. Mä muistan joskus 94 ja 93 niin kuin saattoi niin kuin Oulun poikia, kehenorganisuuspoikia saattoi tulla niin kuin oveen taakse, että nyt lähdetään JP reissuun, että lähdetään pitää hauskaa. Mutta ei voi lähteä, että kun pitää reenata, että se on sillä. Muistan yksikin niistä kavereista jo edes mennyt, niin katsoi mua silmiin ja sanoi, että JP, että älä lähde tuolle linjalle. Että se on sillä, mutta että just se offarilla tarkasti tekeminen tekee ne erot muihin, kun silloinhan erot tehdään toisiin. Niin. Prepillä otetaan esille se, mikä työ on tehty, että, niin kuin, että erot tulee silloin siellä offarilla, että kuka jaksaa elää sitä urheilijaelämää silloin ja miettiä sitä omaa tekemistä, että se on järkevää ja kehittävää, että se on just se, että kehittääkö tämä mua vai kuluttaako tämä mua. Niin, ja sitten jos sä ajattelet sen silleen, että sä panostat vaikka 3-4 kuukautta jotain kisapreppiä tai se, että sä oot tehnyt järkevästi koko vuoden, niin kaiken järjen mukaan se pitäisi olla niinku huomattavasti ropaalle myös järkevämpi ja terveempi homma, sitten, kun sen ei tarvii niinku kirjasta niinku lipsuttua aikaa kiinni, että vähän niinku voi vaan tasaisesti jatkaa ja säätää. Siitä tulee se nousujohteisuus sitten vuosivuoden perään. Niin se kasaantuu aika äkkiä. 3 kuukautta vs. vuosi, jos on toista, niin aika iso ero. Joo, kyllä, kyllä. Se, miten, kun tuosta puhuttiin alussa siitä, just, että vähän semmoinen liikaa nykyään tehdään sitä, että just se laihutuskulttuuri tai sitten semmoinen liikaa nostetaan painoksia ja kilpailijoita, vaikka valmennat ja silleen, kisoihin, niin miten se sun mielestä kehityskausi järkevästi niin tehdään? Sanoit, puhutaan nyt vaikka eroavaisi koko kisahomma siitä, niin puhutaan ihan niin harrastajasta, että miten sun mielestä se järkevä semmoinen kehityskausi pitäisi tehdä? Että no kyllä mä niin sillä lailla haluaisin aina, että ne niin rasvat olisi sillä tasolla, että jos sanotaan niin mieskehorakenteja, niin ihanehan olisi, että se olisi 10 rasvoilla. Joo, se 10 rasvoilla, 12 ihan maksimi, että ei haluttaisi päästä niinku prepille, jos ei ole siellä, jos ei ole valmiiksi siinä kunnossa. Se on totta. Koska silloin pystytään niinku tekemään hyvin, niinku, silloin sä pystyt pitämään semmoisen niinku kilpailun valmistavan kauan, missä sulla on, milloin sä jaksat tehdä ja, niinku, ja se fyysinen tekeminen on tosi rajua koko ajan, palautuminen on hyvää. Tehot pysyy kovana, dietti on lyhyt, se ei syö sua, eikä se nakera henkisestikään sua sillä lailla, että niin se on niinku parhaimmillaan, että kyllä offarilla tavallaan se mies niinku tehdään ja kun mitä tarkemmin tekee sen, niin sen parempi tulee se siitä kunnostakin. Niistä on helpompi, muutoksetkin näkee heti, kun sitä lähtee säätämään, just kun on siisti. Joo, ja se kovuus, lihaskovuus ja semmoinen, tiedätkö, kun moni miettii sitä, että toisilla on ja toisilla ei. Mutta se on oikeastaan just se, että se on kohtuullisilla rasvoilla se offarin koko ajan. Se on yksi osa, tärkeä osa sitä, että se lihas on kivinen ja, niin. Kivinen ja semmoinen siellä. Että jos siellä on sitä rasvaa ihan oikeasti paljon, koska eihän se sun harjoituskestävyyskin, se mitä sä jaksat treenata ja tuottaa ulos per harjoitus, että minkä verran se sun kehittää. Niin jos sulla on siellä paljon ylipainoa, niin ethän sä jaksa suorittaa. Niin. Ei sä katkeat kesken reeni. Kyllä, ja varsinkin isoilla lihasmassoilla, niin se lihasmassahan jo kuormittaa elimistöä ja sydäntä. Ja sitten kaikki ylipaino kuin ylipaino, ja sitten siihen päälle vielä kerätään kilotolkulla, varsinkin isoilla kavereilla. Niin mä en tiedä, auttaako se kevyellä vaikka naisestakin kysyä, niin auttaako se mitään se iso niin ylipaino? Ei, se auta mitään. Eikö se eka tavoite aina se, niin kuin, ei veättää, mutta syömisen taso sille, että se kunto on niin kuin urheilijamainen. No se nimenomaan, että fitnessurheilijarasvoja. Kyllä. Että kyllähän se tarvisi sen, että niin kuin, se tarvisi sen, että se urheilija-identiteetti olisi rakentunut jo niin vahvaksi, kyllä, että sä pystyt olemaan ympäri vuoden jokaisena päivänä urheilija.
Ja sitten sillä, että se on sulle luontevaa, että se niin. Et niinku pinnistele sen eteen, vaan se on. Niin, ruokavalio. Niinku, niin, että musta niin. Oli, joo, että niin silloin ne dietit on lyhyet ja ne on helppoja. Ja sitten just niinku Jaukkari Samin kanssa puhuttiin paljon siitä, ja mä sanoin Samille tuossa noita viimeisiä kisoja, mitä käytiin yhdessä, että se on viimeinen niinku sille tasolle tässä hommassa, että enää ei niinku dietata, vaan valmistaudutaan kisaan. Se on ihan eri, se ajatus maailma on jo eri. Me ei lähdetä laihuttaan, kun me lähdetään vaan jalostamaan se kunto sinne kisaan. Niin. Niin se on aivan eri asia. Asia se, kun sä lähdet niinku dietille. Niin mä en tiedä, että ootko huomannut, mutta mä koitan sitä dieettisanaa niinku välttää. Koska se kertoo väärin niinku sitten tavallaan sen asian, että jos sä lähdet panneen niinku itseään niinku elämässä parhaaseen kuntoon, niin ei me puhuta niinku laihuttamisesta. Ei. Että, niin kuin, että vieläkin särähtää niin kuin korvi, että pitäisiköhän munkin lähteä kisoihin. Joo, että mäkin tajan laihuttaa ja lähteä kisoihin. Mutta pitäisikö reenata ensin? Että niin, se on jotenkin niin kuin vähän turhaa viljellä sitä dieettisanaa sitten siellä. Sen takia mä puhun kilpailun valmistavasta kauesta ja, niin. Ja paljon mieluummin. Joo, kyllä. Tavallaan käytännössähän se muuttuu ja on siinä vähän aktiviteettimäärä ja energiapalanssisäätö, eikä se semmoinen järkyttävä niin kuin jojoilu jossakin vaakalla välttämättä. No just yksi urheilija kysyi urheilija kysyi multa, bikini fitness urheilija, joka itse viime vuonna sai pro-kortin. Joo. Niin kysyi multa, että kun lähdettiin elämänsä ensimmäiselle kisaprepille, joka sitten päättyi noin hyvin, niin että mitä kamalaa tässä nyt pitää alkaa niinku tekemään. Että rapsassa on 170 kaloria tuosta sun ruokavaliosta pois ja muuten jatkat samaa, mitä sä oot tehnyt tähän iästä. Ei se ole sen kummempaa, kun on opetellut jo niin kuin urheilijaksi ja syö kuin urheilija ja reenaa, kun sen urheilijan kuuluu, kun ollaan kilpailun menossa. Niin pientä se loppujen lopuksi, mitä on. Niin silloinhan se lähtee, se homma etenee heti ensimmäisestä päivästä sitä kisaa kohti. Mutta jos sä oot elänyt ei-urheilijamaisesti tai vähän sinne päin, että kun eihän nyt tarvi, kun kisoihin vielä aikaa näin paljon, niin sitten se muutos sitten prepille on niin valtava, että sulla menee ensimmäiset 6-8 viikkoa, että elimistö oppii ja tottuu siihen, että se tajuu, että mitä tuo vaatii häntä nyt, että mille tässä pitää niinku ruveta. Että niin se on ihan niinku eri, mutta just sillä lailla, että siellä on se hyvin hoidettu offi, niin kyllähän se niinku takaa sen hyvän kisakunnon. Kyllä, ja mä luulen, että se isoin syy, minkä takia sen tavallaan koko tuo harrastaminen yleensä loppuu kesken, on se, että ajatellaan, että se on semmoinen 0-100 prosessi, kyllä. Miten sattuu syöty ja ei ole liikuttu ollenkaan. Sitten ajatellaan, että se lähdetään niin kuin täysiä kaikkia syödä vähän. Ja sehän pitäisi pohjustaa just kuitenkin se, niin kuin, on se sitten kilpailu tai niin kuin hyvässä kunnossa oleminen, niin että sä syöt hyvin. Ihan normaali ruoka. Ja sitä, tavallaan se, että ravinnon määrää kontrolloi ja aikuisella ihmisellä sillä lailla, että siinä on järkevää semmoinen säätämismahdollisuus. Kyllä. Eihän se ole huono asia, jos sä välität omasta hyvinvoinnista ja terveydestä. Niin mun mielestä se on vaan järkevää, että sä tiedät vähän annoskokoa ja sä tiedät vähän paljon kannattaa syödä proteiinia ja hiilaria, kun sä kulutat tai et kuluta ja tiedät mikä määrä on järkevä reena tai mitä sä koetat parantaa. Niin kyllä. Mun korvaa se on järkevää, mutta sitten se just, että ajatellaan, että semmoisena kuurimaisena tai diettimäisenä se ennen kesää joku. Tai sitten kun kesä on, niin sitten alkaa juomakausi jotenkin. Eihän se silleen voi. No ei. Ja silloin ei tule ikinä siitä oppista, se pitäisi vuoden ympäri saada. Joo. Tämä on kiva. Joo, ja sitten kun ajattelee, että kuitenkin on ne tietyt vuodet, jos sulla on ne 10-12 vuotta. Kyllä. Ne hupeeni äkkiä. Tiedätkö, ne hupeeni yllättävän äkkiä. No arvokkaita vuosia itse asiassa sillä lailla, mitä sulla on aikaa niin kilpailla ja olla parhaimmillaan. Niin ei niitä ole tuhlattavaksi asti. Että kyllä ne kannattaisi sillä lailla vuntsia, että hei, että jos haluaa, on sitä menestyksen halua ja nälkää, mutta se työ on vaan niinku tehtävä ja sitten se urheilijaelämä ja semmoinen, että se on niinku mukavaa ja luontevaa, että se ei, niinku, ei kukaan jaksa niinku väkisin esittää sitä urheilijaa ja yrittää pinnistellä siinä arjessa, jos se ei maistu hyvältä. Siitä tänään. Niin, että jos tuntuu koko ajan, että se on pelkkää kieltäymystä, että mistä mä joudun luopumaan, se ajatusmalli on koko ajan se, että mistä mä nyt joudun luopumaan. Ei niin se silloin se ei toimi. Se eikä on. Se ole silloin sun juttu. Niin. Ei, silloin pitää etsiä joku muu ja sehän on ihan ok, jos ei sitä halua tehdä, mutta ei siihen kannata silleen niin. Niin.
Se väärästä syystä kun lähtee, niin siitä saa varmasti itselle enemmän ongelmia, mutta niinpä, yleensä niinpä. Varmaan ketkä pärjää kilpapuolella, on se sitten naisissa tai miehissä, niin kyllähän se enemmän on sitä, että siinä saadaan se homma toimii. Joo, kyllä, kyllä. Mutta, aika paljon on käyty aihetta läpi, varmaan pari tuntia höpöytyltä. Onko sulla, jos haluat, niin kuin, sullakin tulee juttua niin kuin itselle, kun vastaan niin, läpi niin. Se mun mielestä sulla, että sä enemmän niin kuin, vähän semmoinen niin kuin itselläkin tuppaa ole, niin. Aika paljonkin semmoinen niin kuin, tavallaan semmoinen nörttiasenne tuohon hommaan, että tykkää, että sä lukee ja tutkii ja höpöttää, että tässä varmaan puhuisi iltaa, kyllä, jos miettisit kahvit. Se kiva keskustella, se on semmoista luontoista silloin, mutta jos miettii lopuksi nyt, että ei tolkuttoman pitkään, niin mitä sä haluaisit loppukontina sanoa tähän? Kiva ennen kaikkea, kun tulit tähän juttu sille, en tiedä, että tainnut tehdä tämmöistä niin kuin videopodcastia ennen, että ollaan höpöttiin. Mä katsoin, joku löytyi joku rauhoita, josta oliko se Rennin kanssa? Joo, Rennin kanssa tehtiin. Joo. Tehtiin niin kuin silloin. Kiva tälleen saa. Niin ja sitten varsinkin nuo kisakuvat heitetään. Joo, se tuo vähän sitten sitä. Semmoista katsojen kulmasta. Joo, että mitä se on, niin se realisoi, niin kuin, realisoi niin kuin sitten sitä hommaa sillä lailla. Joo, että jos ajattelisi, että mitä olisi niin kuin summana, jos ajattelisi sitä hommaa. No lähinnä mä mietin paljon niin kuin lajiarvostusta ja sitten se, että kuuluttaisi urheiluperheeseen niin kuin tässä koko ajan valtakunnallisesti ja sitten oltaisiin arvostettu urheilulaji siinä kuin missä tahansa muukin. Et se vaatii meiltä tosi paljon niin kuin asenteellisesti. Se vaatii sitä, että ollaan mukana niissä pöyvissä, missä puhutaan urheiluvalmennuksesta ja tämmöisistä asioista ja ei niin kuin arastella niin kuin sitä sinne menemistä. Että kyllä mun tärkein niin kuin saavutus on ollut niin kuin se, että mä oon rikkonut tavallaan ne stereotypiat siellä tavallaan kehorakentajan ja ne ennakkoasenteet niin kuin sillä monella tasolla ja sitten ollut tuolla huippuhiihtäjien kanssa, huippujääkiekkoilijoiden kanssa ja niin kuin rakentamassa niin kuin heille niin kuin sitten sitä menestystä ja muuta ja muuta, että tavallaan siellä on unohtunut se tavallaan se kehorakennus ja on tullut se asiantuntijuus niin kuin sillä lailla, että kyllä mä niin kuin koen, että se oman käyttäytymisen ja oman asenteen kautta ja sitten se, että osaa arvostaa muitakin urheilulajeja kuin vaan kyllä. Sitä omaa se, ja ottaa selvää niistä ja siitä työmäärästä, mitä ne on valmiita niin kuin tekemään niiden omien juttuja ja tavoitteensa eteen, niin silloin se muuttuu se oma näkökulmakin sitten siitä ja sillä, että saataisiin semmoinen turha friikkimäisyys tästä pois, että ollaan jotakin mörköjä ja peikkoja tuolla saliin nurkissa niin kuin tekemässä vaan sitä omaa juttua. Että. Mut onhan se eniten omasta asenteesta ja persoonastakin, niin. Että miten sä sanotaan, että jos sä oot ollut isoimmillaan, niin susta luodaan stereotypia tai sä katsot vaikka kuvaa musta, kun vaikka kaulassa kuvia, sä luot stereotypia, mutta se on mun homma purkaa se tavallaan, että minkälainen ihmisenä mä oon. Ja mun mielestä se, että sustakin jää kuitenkin just semmoinen hyvin lähestyttävä kuva ja semmoinen, että niin kuin mielellään intohimoisesti kertoo, eikä niin kuin egoistisesti tiedät sä siitä saavutuksesta. Vaikka oot selkeästi, kun sä oot tosi kovaa ollut siinä, mitä sä oot tehnyt, mutta eihän se tarkoita, että pitäisi ylpistyä, vaikka olisi ylpeä siitä, mitä oot tehnyt. Ei, ja sitten niin kuin muutenkin ja se urheiluarvostus sillä lailla. Niin kun, eikä se, että on urheilu ja menestynyt urheilijana, ei tarkoita sitä, että sä oot hyvä ihminen. Että niin kun se ei tee niin kun sitä urheilun menestystä ei tee susta parempaa. Tiedän monta huippu-urheilijaa, jotka on ihan täysiä kusipäitä. Niin kun, siis ihmisenä. Kyllä, sanotaanko näin raaasti sanottuna. Kyllä, ymmärrän. Että sitä mä niin kun tässä niin kun tarkoitan, että niin kun ei se tee ihmisenä kenestäkään niin kun huonompaa ja parempaa. Mutta tätä hommaa voi niin kun vie eteenpäin ja kantaa niin kun monilla lailla. Ja niin kun, ei se ole. Ei se ole se ihmisarvo sinällään on jo arvo, ei sitä tarvitse ansaita jollakin urheilemisella, sillä että muut syyt pitää aijaa. Mutta onhan tässä niinku se urheilu, se kasvattava puoli, mitä se opettaa, se matka urheilijana, niin kyllä mä uskon, että mä oon ihmisenä niinku parempi. Niin, se sitä aika itselle, niin. Ei välttämättä niin kuin, siis muihin verrattaessa, vaan itselle. Mutta kuitenkin sillä tavalla, että on luonut niitä tavallaan niin kuin olosuhteita sitten siihen omalle elämälle sillä lailla ja ymmärtää sitten se oman pienuutensakin sitten toisaalta sillä lailla, mutta sitten mä uskon, että semmoinen tietty kestävyys ongelmien eessä ja sitten se, että kyllä mä pärjään ja kyllä mä selviän. Niin, että niin kuin semmoinen usko siihen omaan juttuun on vahvistunut sitten se urheilemisen myötä. Niin ja kyllähän tämä
kuntosaliharjoittelu, fitnessurheilu, kehorakennus, kaikki urheilu on hyvä, ja se pitäisi olla semmoinen enemmän meitä yhteen ajava juttu ja kannustava. Joo, kyllä. Eli, ja sehän tässä on niinku ideakin, niin kuin puhuttiin paljon, että kun näitä itsekin ajelee rundia, säkin suostut tähän tulee, kyllä. Että niin sanottuna vapaa-päivänä niin, tänne tullaan juttu, kyllä, sillä sehän on ihan kirjaimellisesti kyllä, rakkaudesta touhuun lajiin. Se, että se vuoropuhelu, niin kuin mitä niin kuin on, että niin kuin urheilijoiden väriä eli eri lajien värillä ristiin, niin sitä rohkeasti vaan kyllä kannustaa. Myös niin kuin kehorakennuspuolella, niin kuin, niin. Sieltä aukeaa paljon asioita sillä lailla. Ja sitten kun huomaa, siellä muuallakin huomata, että niin kuin sitä arvostusta tulee, niin se arvostus kääntyy takaisin. Toisinkin päin. Sen saa takaisin kohdallaan. Että niin tota, että se on yksi semmoinen iso asia. Sitten tuosta ajanjaksosta mulla on niin kuin monesti niin kuin miettinyt sitä, että vertaillaan niitä ajanjaksoja, että niin kuin milloin oli kehorakentajat hyviä, oliko ne silloin 90-luvulla, 2000-luvulla vai onko nyt parempia, ja sitten paljon näkee sitä vertailua niin kuin tuolla. Niin. Niin musta se on vähän niinku turhaa, kun eri aikakausilla olette erilaisia ja, niinku, niin. ja eri aikakausilla omat mestarit, että niinku pystyttäisiin arvostamaan niitä kaikkia. Ja sillä lailla, että se tavallaan nykypäivän mestareilta ei ole pois se, että ennenkin on ollut niitä mestareita. Ja taas niinku toisinpäin, että jos katsoo vaikka, niinku, menee vaikka lätkään ja katsoo NHL-huippuja, niin siellä niin jotakin kurijaria tai nykypäivä huippua, niin ei niitä vertailla keskenään, vaan niille annetaan se arvonsa. Ja joo, ne kuvat siinä. Että on. Ne oli ne oma aikakautensa. Ja sillä lailla, niin ei niitä tarvi oikeastaan sillä verrata keskenään. Ei niitä edes oikeastaan pysty vertaamaan. Kaikki on oma aikakautensa tuotteita. Niin, ja sehän, että jos sä oot ollut hyvä tai paras omana aikakautena, niin se, miten sä siitä parannat sinä aikana? Niin. Se, että se ei se ole semmoinen, vaikka se on vertailulaji, niin kuitenkaan siinähän voi verrata kuin sen aikakaudesta. Joo, kyllä. Ja ihan samaten se on sillä lailla, että paljon meidän vanhan liiton miehet aina tulee se, että ennen oli kaikki parempia. Kyllä me oltiin parempia silloin, kun nyt. Musta on aivan turhaa vertailua. Ei näitä aikakausia voi vertailla. Ja aika kultaa vähän. Joo, totta kai. Kaikkihan oli helpompaa tai ehkä vaikeampaa niin. Tai vähän oli parempia silloin. Mm. Mutta vertaillahan voi leikkimielisesti ja keskustella niin tässäkin vähän aikakausista ja silleen, mutta ei se pitäisi ikinä muita alas ajavasti olla. Ja se, vaikka kyse on, mun mielestä se on hyvä tuo esille, että vaikka kyse on kuitenkin arvostelulajista sillä lavalla, niin se tarkoittaa sitä, että kun sä oot salilla harrastelijana, että sun ulkomuotoa pitäisi arvostella, tai jos joku ylipainoisena menee reenaan, että sitä pitäisi haukkua, että hei, että olet tämän näköinen. Että se on mun mielestä aina raukkamaista ja yleisesti ehkä internettihan mahdollistaa sen semmoisen pahan olon purkamisen. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että kaikki, jotka on tavallaan kehorakennuskilpailussa mukana, niin niillä on niinku tavallaan ne seinät aika leveällä. Että, että sen jokaisen hyväksyminen ja niin kuin kantakoon kukaan minkälaista kehoa ja olomuotoa tahansa, niin se on hyvin armeliasta ja niin kuin ei, mä en usko, että se on siellä. Se tulee ihan muualta tavallaan se arviointi sieltä niin kuin tavallaan meidän lajin sisältä sitä ainakaan tuu. Tuleeko se lajin ulkopuolelta sitten enemmän? Ehkä semmoinen, niin. Sitten, kuka ei ole sen parissa tai sitten. Mutta se mun mielestä on kuitenkin tärkeä erotella, että vaikka on ulkonäköä keskeistä se kilpailutilanne, mutta harrastelijapuolella niin se pitäisi olla aina se tietysti kummassakin genressä, mutta se pitäisi olla semmoinen nostettava homma. Enemmän kannustaa aloittelijaa ja ajaa alas. Joo. Mulla on hyvä tämmöinen juttu siitä ulkonäköhommasta, että tavallaan silloin 90-luvun puolessa välissä niin kuitenkin live-kehorakentajia, semmoiset, jotka ei välttämättä hakeutunut, niin katsojia, jotka niin ei välttämättä hakeutunut kisoja katsomaan, niin niillähän oli aika utopiaa niin se, että miltä se nyt kehorakentaja liveinä niin sitten oikeasti näyttää kuvissa. Mä olin Ylitorniolla, oli Suomen mestaruuskisat, voimanoston Suomen mestaruuskisat, ja mut pyydettiin guestposeriksi sitten sinne. Niin. Ja silloin olin oikeasti niin isossa kunnossa, mutta hyvässä kunnossa, kun olin kisoihin menossa. Niin. Muistan, Turtiaisen Ano voitti muuten silloin omaa sarjansa siellä niissä kisoissa. Valot sitten sammutettiin puolessa välissä kisaa sieltä ja sitten mä kävelin siellä lavalle ja sytytettiin valot, niin se ensimmäinen reaktio siellä katsomasta kuului, että hyi! Että se oli naisääni, joka kirku, että hyi sieltä niin kuin katsomasta sillä. Mulla alkoi naurattaa niin pirusti siinä ja mun piti alkaa esiintyä, että se oli niin kuin, että se puhutteli se mun fysiikka niin kuin oikeasti, että se oli niin järkytys sitten sille naisihmiselle, että se niin
parkas siellä hätäpäissä. Mutta luulen, että tuossa on enemmän se, sit, jos mä miettisin tuon tilanteen, niin se ei ole ollut semmoinen paha hyvä, vaan se on ollut semmoinen shokki siitä. Joo. Just se oli niinku aito reaktio. Se friikki-efekti. Joo, mitä, kyllä. Sitähän sä oot hakenut siinä. Että kyllä, kun ajattelet, että siellä niinku vahvoja lihaksista mietiä on koko ajan niin, niinku niin. Voimanostossa ollut, ja sitten yhtäkkiä pamahtaa zimmarisillaan siellä joku, niinku, silleen räpätään valot päälle, niin se oli kyllä hyvä. Hyvä, se on kyllä jäänyt ikuisesti mieleen. Että niinku, hauskaa muistua. Tavallaan se tietynlainen sokeraaminen ja se, niin sehän on yksi suola tuossa meidän lajissa. No, sä aloit sen hyvin kyllä aikanaan silleen, varsinkin Suomen päässä, että kyllä se mun mielestä se on kuitenkin semmoinen, vaikka se ammattilaisuuspuolella se ei päässyt sitä parasta terää näyttöön, niin se fysiikka kuitenkin kun miettii, niin varmaan on salilla ja lavalla ollut, jos se olisi parhaimmillaan ollut, niin silleen ihan niin kuin siinähän on ollut, eikö Savolainen ollut silloin kanssa kisannut jossain, joo. Se siinä 97 kanssa? No, joo, Make oli kanssa silloin parhaimmillaan just sillä. Ja me ei ikinä saatu tällättyä sillä, että me oltaisiin oltu iskussa ja rinnakkain niin kuin, niin, niin kuin molemmat. Olen. Monesti sitä puhuttiin ja niin kuin niin, se jäi vaan tekemättä. Että, siinähän et sitten tuli kovinta ollut siinä aikaan. Sä oot kyllä saanut sen friikki-efektin kovaa. Oli tosi kiva, kun pääsit tähän juttelemaan, mutta pitkät höpöttelyt, varmaan 2,5 tuntia, mutta kiitos sulle. Ei mitään. Hyvä. Hyvä. Moro.